Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia, valtioneuvoston tiedonanto eduskunnalle 6. kesäkuuta 2019 nimitetyn pääministeri Antti Rinteen hallituksen ohjelmasta. Keskustelu tiedonannosta päättyi 12.6.2019 pidetyssä täysistunnossa. Keskustelussa ovat edustaja Ville Tavio edustaja Jani Mäkelän kannattamana, edustaja Petteri Orpo edustaja Sinuhe Wallinheimon kannattamana ja edustaja Sari Essayah edustaja Päivi Räsäsen kannattamana tehneet ehdotukset epäluottamuslauseen antamisesta valtioneuvostolle. Ehdotukset on monistettuna jaettu edustajille. Selonteko hyväksyttäneen. Hyväksytty. Ruotsinnos. Under debatten har ledamot Ville Tavio, understödd av ledamot Jani Mäkelä, ledamot Petteri Orpo, understödd av ledamot Sinuhe Wallinheimo och ledamot Sari Essayah, understödd av ledamot Päivi Räsänen, väckt förslag om misstroende mot statsrådet. Förslagen har delats ut till ledamöterna. Ehdotuksista on äänestettävä. Ensin äänestetään edustaja Ville Tavion ehdotuksesta edustaja Sari Essayahin ehdotusta vastaan, sitten voittaneesta edustaja Petteri Orpon ehdotusta vastaan. Lopuksi äänestetään siitä, nauttiiko valtioneuvosto eduskunnan luottamusta. Äänestysjärjestys hyväksyttäneen. Hyväksytty. Edustaja Essayahin ehdotus jaa, edustaja Tavion ehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos 153 jaa-ääntä, 35 ei-ääntä. Tyhjiä 0, poissa 11. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt edustaja Essayahin ehdotuksen. Edustaja Orpon ehdotus jaa, edustaja Essayah ehdotus ei. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos. 149 jaa-ääntä, 39 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 11 edustajaa. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt edustaja Orpon ehdotuksen. Luottamuslause valtioneuvostolle jaa. Jos ei voittaa, on edustaja Orpon ehdotus hyväksytty ja eduskunta on antanut epäluottamuslauseen valtioneuvostolle. Pyydän äänestämään jaa tai ei. Äänestyksen tulos 113 jaa-ääntä, 75 ei-ääntä, tyhjiä 0, poissa 11 edustajaa. Eduskunta on päättänyt, että valtioneuvosto nauttii eduskunnan luottamusta. Asia on loppuun käsitelty. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Asia lähetetään perustuslakivaliokuntaan, jolle muut erikoisvaliokunnat voivat antaa lausunnon viimeistään 30. syyskuuta 2019. Keskustelu, oikeusasiamies Jääskeläinen. Selvä, kyllä. Merkitään korjaus. Oikeusasiamies Jääskeläinen. Arvoisa herra puhemies, arvoisat kansanedustajat.
Minulla on ilo ja kunnia esitellä teille eduskunnan oikeusasiamiehen toimintakertomus vuodelta 2018. Kertomus oli 99. oikeusasiamiesinstituution toimintavuosi ja kertomus. Suomen oikeusasiamiesinstituutiohan on maailman toisiksi vanhin, ja ensi vuonna vietämme toiminnan 100-vuotisjuhlavuotta. Perinteiseen tapaan kertomuksen alussa on oikeusasiamiehen ja apulaisoikeusasiamiesten puheenvuorot kunkin itse valitsemasta aiheesta. Omassa puheenvuorossani käsittelen vanhusten oikeuksia oikeusasiamiesinstituution näkökulmasta. Asiamiehen toimintaa ja havaintoja vanhusten oikeuksien valvonnassa ja edistämisessä on selostettu kertomuksen erillisessä jaksossa. Puheenvuorossani käsittelen kysymyksiä, mitkä ovat oikeusasiamiehen tehtävät ja toimivaltuudet vanhusten oikeuksien valvonnassa ja edistämisessä. Miten ne eroavat muiden valvontaviranomaisten tehtävistä ja toimivaltuuksista? Totean tässä vain lyhyesti. Oikeusasiamiehellä on kattavat tiedonsaantioikeudet ja laajat toimivaltuudet ryhtyä toimenpiteisiin havaitsemiensa epäkohtien poistamiseksi. Koska vanhukset ja heidän omaisensa kantelevat vain harvoin, keskeistä on oikeusasiamiehen toimivalta toimittaa tarkastuksia ja ottaa niiden perusteella tai muutoin tutkittavaksi omia aloitteita. Oikeusasiamies on yleinen laillisuusvalvoja. Kun muiden valvontaviranomaisten toimivalta rajoittuu tiettyihin, esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon palveluihin liittyviin oikeuksiin, oikeusasiamies valvoo paitsi niitä, kaikkia muitakin vanhusten oikeuksia. Oikeusasiamiehen tehtävä yleisenä laillisuusvalvojana näkyy myös siinä, että oikeusasiamies valvoo vanhusten oikeuksien toteutumista kaikissa viranomaisissa ja kaikissa julkista tehtävää hoitavissa yksityisissä, riippumatta siitä, minkä hallinnonalan viranomaisesta tai toimijasta on kysymys. Esimerkiksi viranomaisten palvelujen muuttuminen sähköiseksi voi vaarantaa ikääntyneiden henkilöiden palvelujen saatavuutta kaikilla hallinnon aloilla. Oikeusasiamies valvoo siis vanhusten kaikkia oikeuksia kaikilla hallinnon aloilla. Tämä on se keskeisin ero verrattuna muihin valvontaviranomaisiin. Oikeusasiamies on myös ylin laillisuusvalvoja. Tämä tarkoittaa sitä, että oikeusasiamies ei valvo ainoastaan vanhuspalveluja antavia toimijoita ja niiden omavalvontaa, vaan myös kaikkia valvontavastuussa olevia viranomaisia. Vain oikeusasiamies voi valvoa koko valvontajärjestelmän toimivuutta ja kattavuutta. Kaiken kaikkiaan oikeusasiamiehen tehtävä ja näkökulma on laajempi kuin muiden valvontaviranomaisten. Totean vielä, että oikeusasiamiehen kanslian yhteydessä toimii ihmisoikeuskeskus, jolla on ihmisoikeusvaltuuskunta. Oikeusasiamies, ihmisoikeuskeskus ja ihmisoikeusvaltuuskunta muodostavat yhdessä Suomen kansallisen ihmisoikeusinstituution. Tämä instituution rakenne on erittäin sopiva muun muassa vanhusten oikeuksien edistämiseen ja valvontaan. Apulaisoikeusasiamies Maija Sakslin tarkastelee puheenvuorossaan oikeusasiamiehen toimintaa lapsen oikeuksien valvonnassa. Lapsen oikeudet on turvattu perustuslaissamme ja YK:n lapsen oikeuksien sopimuksessa. Oikeusasiamiehen toiminnassa kiinnitetään erityistä huomiota näiden oikeuksien valvontaan. Lapsen oikeuksien laillisuusvalvonta on ollut yksi oikeusasiamiehen erityistehtävistä jo yli 20 vuotta. Lasten oikeuksien laillisuusvalvontaa vahvistettiin toisen apulaisoikeusasiamiehen viran perustamisen yhteydessä vuonna 1998. Vuosittain oikeusasiamiehen kansliassa ratkaistaan 300-400 lapsia koskevaa laillisuusvalvonta-asiaa.
Suurin osa ratkaisuista koskee sosiaalihuoltoa. Toiseksi eniten lasten oikeuksia koskevia asioita ratkaistiin varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen alalta. Lasten itsensä tekemien kanteluiden määrä on kuitenkin pieni. Tämän vuoksi on tärkeää, että oikeusasiamies voi puuttua lainvastaiseen tai muuten moitittavaan kohteluun myös omasta aloitteestaan ja tekemällä tarkastuksia. Tehtävänsä hoitaessaan oikeusasiamies pitää erittäin tärkeänä keskustelua lasten kanssa, erityisesti huostaanotettujen lasten kanssa. Lapsiasiamiehen ja oikeusasiamiehen katsotaan yhdessä muodostavan YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen mukaisen riippumattoman kansallisen valvonnan. Lasten oikeuksien toteutumisen valvonta kuuluu erityisesti eduskunnan oikeusasiamiehen tehtäviin. Oikeusasiamiehellä on ylimpänä laillisuusvalvojana laaja tiedonsaantioikeus ja laaja toimivalta. Lapsiasiavaltuutetun tehtävänä on puolestaan erityisesti edistää lapsen etuja ja oikeuksia tuomalla näitä koskevia näkökulmia yhteiskunnalliseen keskusteluun ja päätöksentekoon. Lapsen oikeuksien asema oikeusasiamiehen laillisuusvalvonnassa on vahvistunut. Tehtävä voitaisiinkin osoittaa lainsäädännössä oikeusasiamiehen erityistehtäväksi. Näin siis apulaisoikeusasiamies Maija Sakslin. Apulaisoikeusasiamies Pasi Pölönen käsittelee puheenvuorossaan oikeusasiamiehen vastuulla jo lähes 100 vuotta ollutta erityistä tehtävää vapautensa menettäneiden oikeuksien valvonnassa. Ylimmistä laillisuusvalvojista, eli oikeusasiamiestä ja oikeuskanslerista, nimenomaan oikeusasiamiehellä on velvollisuus suljettujen laitosten valvontaan. Tätä tehtävää tukee ja tehostaa oikeusasiamiehen mandaatti YK:n kidutuksen vastaisen yleissopimuksen valinnaisen pöytäkirjan mukaisena kansallisena valvontaelimenä. Laillisuusvalvonnassa tarkastusten painoarvo on määräänsä suurempi. Tarkastusten lukumäärä vastaa noin 2% vuotuisesta kantelumäärästä, mutta tarkastuksiin käytetään noin 10% kanslian esittelijöiden työvoimasta. Valtaosa tarkastuksista kohdistuu juuri suljettuihin laitoksiin. Tarkastukset ovat kattavia ja yksi tarkastus voi johtaa lukuisiin laillisuusvalvojan toimenpiteisiin. Verkossa julkaistavien kannanottojen tosiasiallinen ohjausvaikutus on huomattava. Selvästi eniten suljettujen laitosten tarkastuksia tehdään sosiaalihuollon hallinnonalalla. Toimipaikkojen runsaslukuisuudesta johtuen tarkastuksia voidaan kuitenkin tehdä vain pieneen murto-osaan kaikkiaan tuhansista laitoksista. Poliisivankilat, vankilat ja terveydenhuollon suljetut yksiköt kyetään tarkastamaan säännöllisemmin ja suuremmalla kattavuudella. Viime aikoina oikeusasiamiehen toiminnassa on panostettu yhä enemmän vanhusten ja lasten yksiköiden, kuten hoivakotien ja lastensuojeluyksiköiden tarkastuksiin. Myös ikääntyneiden henkilöiden ja lasten yksiköiden toiminnassa voi olla kyse vapauden rajoittamisesta, ja jo tästä syystä, mutta ei pelkästään, toimintaan tulee kohdistaa tehokasta valvontaa. Näin siis apulaisoikeusasiamies Pasi Pölönen. Arvoisa herra puhemies, näiden puheenvuorojen jälkeen kertomuksessa on katsaus oikeusasiamiehen toimintaan vuonna 2018. Siellä on muun muassa asiamääriä ja toimenpiteitä sekä erilaisia kotimaisia ja kansainvälisiä tapahtumia koskevia tietoja. Kertomusvuonna saimme noin 5600 kantelua. Tämä on kaikkien aikojen toisiksi suurin lukumäärä. Kanteluiden suuresta määrästä huolimatta pystyimme ratkaisemaan kanteluita niin, että vuoden vaihteessa vireillä ei ollut yhtään yli vuotta vanhaa kantelua. Tämä tavoite saavutettiin jo 6. kerran peräkkäin. On kuitenkin todettava, että kanslian henkilöstö on työskennellyt jaksamisensa äärirajoilla. Omia aloitteita otettiin ja ratkaistiin noin 80. Kaikista kanteluista ja omista aloitteista yli 800, eli noin 15%, johti oikeusasiamiehen toimenpiteisiin.
Tämä toimenpideprosentti on kansainvälisesti vertaillen hyvin korkea. Tarkastuksia tehtiin kertomusvuonna lähes 130 kohteeseen. Tämä tarkastusten määrä on kaikkien aikojen suurimpia. Niistä noin puolet oli ennalta ilmoittamattomia, eli niin sanottuja yllätystarkastuksia. Kertomuksen seuraava laaja pääjakso, numero 3, käsittelee perus- ja ihmisoikeuksia. Tällainen jakso on ollut kertomuksessa perusoikeusuudistuksen voimaantulosta 1995 lähtien perustuslakivaliokunnan toivomuksen mukaisesti. Tähän jaksoon on sisällytetty oikeusasiamiehen toiminta kansainvälisiin yleissopimuksiin perustuvissa erityistehtävissä. Näitä ovat ensinnäkin tuo YK:n kidutuksen vastaisen yleissopimuksen valinnaisen pöytäkirjan mukaisen kansallisen valvontaelimen tehtävä, eli niin sanottu OPCAT-tehtävä. Kansallisen valvontaelimen tehtävässä on kysymys tarkastusten tekemisestä paikkoihin, joissa pidetään vapautensa menettäneitä henkilöitä. Korostan, että kysymys ei ole vain esimerkiksi vangeista tai poliisin säilytystiloissa olevista henkilöistä, vaan myös esimerkiksi vanhuksista, lapsista, psykiatrisista potilaista ja kehitysvammaisista henkilöistä. Suurin osa kansallisen valvontaelimen tarkastuskäynneistä onkin tehty sosiaali- ja terveydenhuollon toimintayksiköihin. Toinen oikeusasiamiehen erityistehtävä perustuu YK:n vammaisten henkilöiden oikeuksista tehtyyn yleissopimukseen. Oikeusasiamies toimii yhdessä ihmisoikeuskeskuksen ja sen ihmisoikeusvaltuuskunnan kanssa sopimuksen tarkoittamana rakenteena, jonka tehtävänä on edistää, suojella ja seurata vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumista. Edellisten vuosien tapaan perus- ja ihmisoikeusjaksossa on kerrottu myös oikeusasiamiehen perus- ja ihmisoikeusmandaatista ja ihmisoikeuskeskuksesta ja sen toiminnasta. Ihmisoikeuskeskus antaa oman kertomuksensa, mutta se ei ole valtiopäiväasiakirja eikä sitä käsitellä eduskunnassa samalla tavalla kuin oikeusasiamiehen kertomusta. Edelleen tässä kertomuksen perus- ja ihmisoikeusjaksossa on esitetty 10 keskeisen suomalaisen perus- ja ihmisoikeusongelman lista, joka on aikaisempina vuosina herättänyt keskustelua täällä eduskunnassa. Listaus on päivitetty. Eräiden puutteiden poistamisessa on tapahtunut myönteistä kehitystä, mutta toisaalta joitakin puutteita on havaittu aikaisempaa useammin. Perus- ja ihmisoikeusjaksossa on kerrottu myös oikeusasiamiehen hyvitysesityksistä ja sovinnollisiin ratkaisuihin johtaneista asioista. Nämä asiat ilmentävät oikeusasiamiehen kansliassa omaksuttuja toimintatapoja, joilla ihmisiä voidaan auttaa pääsemään oikeuksiinsa. Jaksossa käsitellään myös vuoden perus- ja ihmisoikeusteemaa. Meillä on joka vuosi tietty perus- ja ihmisoikeusteema, joka otetaan esille muun muassa kaikilla tarkastuksilla. Kertomusvuoden teemana oli oikeus yksityisyyteen. Edelleen jaksoon sisältyy oikeusasiamiehen perusoikeuskannanottoja, jotka perustuvat kertomusvuonna ratkaistuihin kanteluihin ja omiin aloitteisiin. Lopuksi jaksossa on käsitelty kaikki kertomusvuoden valitukset Suomea vastaan Euroopan ihmisoikeustuomioistuimessa. Ilahduttavaa on, että kertomusvuonna ihmisoikeustuomioistuin ei antanut yhtään Suomea koskevaa tuomiota. Neljäntenä jaksona kertomuksessa on kaikkein laajin hallinnonalakohtainen tai asiaryhmittäinen jakso laillisuusvalvonnassa tehdyistä havainnoista. En nyt tässä yhteydessä mene niihin lähemmin. Ehkä lopuksi voisin todeta, että täällä eduskunnassakin useamman kerran esillä ollut eduskunnan oikeusasiamiehen ja valtioneuvoston oikeuskanslerin työnjaon kehittäminen on nyt käynnistynyt. Tätähän muun muassa perustuslakivaliokunta ehti jo kiirehtiä useampaankin kertaan. Kuten tässä vuosikertomuksessa on mainittu, niin kertomusvuonna oikeusministeriö asetti työryhmän valmistelemaan tätä työnjaon kehittämistä, ja nyt kuluvan vuoden toukokuussa työryhmä on luovuttanut mietintönsä. Oma toivomukseni on, että tämä oikeusasiamiehen ja oikeuskanslerin työnjaon kehittäminen voisi edetä
eduskunnan lainsäädäntötoimenpiteisiin tuon työryhmän hahmottelemalta pohjalta. Mielestäni nykyinen kahden ylimmän laillisuusvalvojan päällekkäinen järjestelmä ei ole yhteiskunnan ja kansalaisten kannalta tehokkain eikä tarkoituksenmukaisin. Arvoisa herra puhemies, tässä oli esittelypuheenvuoroni. Toivon, että kertomus antaa eduskunnalle mahdollisuuden arvioida lainsäädännön ja julkisen hallinnon tilaa sekä perus- ja ihmisoikeuksien toteutumista. Kiitos. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Kiitos arvoisa puhemies ja kiitos jälleen oikeusasiamiehelle laajasta kertomuksesta, jonka olen nyt pystynyt vain selaamaan, koska tämä on niin sangen paksu tämä dokumentti, aion kyllä tutustua siihen huolellisesti. Mutta otsikoiden perusteella siellä näyttää olevan hyvin samanlaisia asioita kuin monena aikaisempanakin vuonna. 10 keskeisemmän perus- ja ihmisoikeusongelman joukossa ovat jälleen muun muassa puutteet vanhusten oloissa ja kohtelussa, lastensuojelun puutteet, vammaisten henkilöiden oikeuksien toteutumisen puutteet ja itsemääräämisoikeutta loukkaavat rajoittamiskäytännöt. Mutta en ole todella pystynyt paneutumaan tähän kertomukseen kuin pintapuolisesti, joten nostan esille tässä puheenvuorossani pari itselleni vastaan tullutta ongelmakohtaa näiden edellä mainittujen otsikkoiden alla. Puhemies, Suomi on ratifioinut YK:n vammaisten oikeuksien sopimuksen, jonka avulla halutaan vammaisille taata itsenäinen elämä ja osallisuus yhteisössä ja yhteiskunnassa. Käytännössä oman näköisen elämän toteutuminen edellyttää esimerkiksi oikeutta tulkkauspalveluun, henkilökohtaisen avustajaan ja kuljetuspalveluun. Näillä palveluilla varmistetaan, että vammainen henkilö voi elää yhdenvertaisesti muiden kanssa, käydä töissä ja ansaita rahaa sekä osallistua harrastuksiin ja haluamansa tapahtumiin ja tilaisuuksiin. Vaikeavammaisten kuljetuspalvelu on niin sanottu subjektiivinen oikeus, eli kunnalla on ehdoton järjestämisvelvollisuus. Ja lain mukaan kunnan on järjestettävä vaikeavammaisille henkilöille kohtuulliset kuljetuspalvelut niihin liittyvine saattajapalveluineen, jos henkilö vammansa tai sairautensa johdosta tarvitsee palvelua suoriutuakseen arjen toiminnoista. Valitettavasti monin paikoin Suomessa nyt tämän taksilain uudistuksen ja erilaisten kyytien yhdistämiskeskusten käyttöönoton johdosta vammaisten kuljetuspalvelut eivät toimikaan enää toivotulla tavalla. Puutteita on toki ollut aikaisemmin, mutta tilanne tuntuu nyt hiukan huonontuneen. Mä olen saanut paljon kansalaispalautetta vammaisilta taksien huonosta saatavuudesta, odotusajoista ja paluukyytien epävarmuudesta. Kyydit on tilattava tunteja etukäteen ja sekään ei aina takaa kyytien saatavuutta. Usein tilaaja on joutunut odottamaan pitkiä aikoja epätietoisena, saapuuko tilattu auto lainkaan. Vammaisten yhdenvertaiset oikeudet osallisuuteen yhteiskunnassa eivät siis millään muotoa toteudu. Monet vammaiset ovat kertoneet myös, että tämä uusi liikennepalvelulaki on heikentänyt huomattavasti vammaisten oikeusturvaa ja turvallisen liikkumisen mahdollisuuksia. Vammaisten kannalta heikennyksiä ovat olleet muun muassa päivystys- ja asemapaikka- ja muutokset ja kuljettajan koulutusvelvoitteen poistuminen sekä paikallistuntemusosion puuttuminen kuljettajakokeesta. Vammaisten kuljetuspalveluista on käsittääkseni tullut myös oikeusasiamiehelle viime aikoina useita kanteluita. Arvoisa puhemies, kansainvälisen määritelmän mukaan muistisairaudet ovat neurologisia vammaissairauksia. Niitä voidaan ennaltaehkäistä, hoitaa ja kuntouttaa. Hoidon ja kuntoutuksen avulla voidaan hidastuttaa sairauden etenemistä, ylläpitää toimintakykyä ja lisätä elämänlaatua. Nyt eri puolilla Suomea tulkitaan tätä asiaa hyvin eri tavoin, siis onko kyseessä neurologisia vammaissairauksia vai ei. Jossain paikoin muistisairas saa vammaispalvelulain mukaisia palveluja, jossain paikoin taas ei. Esimerkiksi vammaispalvelulain mukaiset kuljetuspalvelut ja henkilökohtaisen avustajan palvelut helpottaisivat monen kotona asuvan muistisairaan elämää ja pidentäisivät myös kotona asumisen mahdollisuuksia. Lainsäädännön tulisi olla niin selkeä, etteivät ihmiset joudu eriarvoiseen tilanteeseen riippuen siitä, missä päin Suomea he asuvat. Tarvitsemme siis ehdottomasti uutta vammaispalvelulakia, joissa näihin asioihin saadaan selkeys. Me olemme täällä eduskunnassa 2 päivää keskustelleet hallitusohjelmasta ja muistisairaiden kannalta hallitusohjelmassa on myönteistä esteettömän yhteiskunnan korostaminen kaikille hyvänä yhteiskuntana.
Tulevan hallituskauden aikana on myös tarkoitus kehittää ikääntyneiden asumisen uusia ratkaisuja, kuten yhteisöllistä asumista ja yhteisökotien rakentamista. Muistisairaiden erityistarpeet ja ikääntyvä väestön asumisen turvallisuus otetaan huomioon aiempaa paremmin. Iloitsen siitä, että hallitusohjelmassa puhutaan nyt käsitteellä yhteisökoti, sillä sanoilla on väliä. Tehostetun palveluasumisen muistiyksikkö kuulostaa laitokselta, mutta yhteisökoti kuulostaa enemmän kodilta. Hoidon ja hoivan kannalta olisi tärkeää ymmärtää, että siinä vaiheessa, kun muistisairas ei voi olla enää omassa kodissa, hän ei tarvitse laitoshoitoa, mutta hän tarvitsee ympärivuorokautista hoitoa ja hoivaa kodinomaisissa olosuhteissa. Toisaalta meidän täytyy erityisesti panostaa kotihoidon kehittämiseen, sillä kotihoidon onnistuminen tai epäonnistuminen ratkaisee sen, miten tulemme selviytymään hoidon ja hoivan tulevaisuuden haasteista. Vaikka kotihoitoon on vaikea laatia hoitajamitoituksia, niin jollain tavoin tulisi varmistaa, että työnantajilla olisi nykyistä paremmat valmiudet arvioida tarvittava työntekijöiden määrä kotihoidossa. Työpaineet ovat siellä monin paikoin kohtuuttomat ja siitä johtuen hoidon laatu ja asiakkaiden oikeudet hyvään hoitoon kärsivät. Henkilöstöresurssien lisäksi kotihoidossa tarvitaan myös aivan uudenlaista ajattelua ja uudenlaisia toimintatapoja. Meillä on kotihoito painottunut liikaa kotiin vietäviin palveluihin, jotka passivoivat ikäihmistä neljän seinän sisälle. Meillä on aivan liikaa ikäihmisiä, jotka eivät koskaan pääse ulos. Minusta tämä on vakava ihmisoikeusloukkaus. Kotiin vietävien palvelujen sijasta kotihoidon asiakkaiden toimintakyvyn ylläpitämisen tärkein elementti on kotoa ulos pääseminen liikkumaan ja harrastamaan sekä osallistumaan erilaisiin toimintoihin. Ja tähän tarvitaan kuljetuspalveluita ja myös sitä henkilökohtaisen avun palveluja. Mutta toisaalta olisi tärkeää muistaa, että kotihoidon rajat tulevat myös jossain kohdassa vastaan. Ja esimerkiksi muistisairas, joka ei muista syödä tai juoda tai osaa käydä vessassa, ei ole enää kotihoidon asiakas. Hänelle parempi ja inhimillisempi paikka olisi yhteisökoti. Tällä hetkellä kotihoidossa on muistisairaita, joiden oikea ja inhimillinen paikka ei ole enää siellä omassa kodissa. Yhteiskunnassamme hoettu mantra, jonka mukaan kaikkien ikäihmisten on aina parasta olla omassa kodissa, on johtanut epäinhimillisiin tilanteisiin. Töitä ikäihmisten oikeuksien valvonnassa riittää ja toivottavasti uusi vanhusasiavaltuutettu valittaisiin mahdollisimman pian. Oikeusasiamiehen ja uuden valtuutetun yhdessä tekeminen ja toisaalta työnjako on suunniteltava huolella. Kiitos. Vastauspuheenvuoro edustaja Niikko. Joo, arvoisa puhemies, tämä on tärkeä asia tässä oikeusasiamiehen kertomuksessa, nimenomaan tämä vanhusten oikeudet, johon on kiinnitetty huomiota. Ja kuten tiedetään, täälläkin sanotaan, että THL:n mukaan näitä vanhuspalvelun asiakkaita on 93 000, joista vajaa 60% on kotihoidossa ja loput on sitten ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja näitä puutteita tulee ilmi jatkuvasti. Tämä viime vaalikauden lopussa tullut iso ilmitulo näiden vanhuspalvelujen puutteista tuli aluehallintovirasto ja valvontojen toimesta, ja sen johdosta muun muassa eduskuntakin lisäsi vaalikauden lopussa oikeusasiamiehelle muistaakseni 3 henkilötyövuotta lisää tähän valvontaan, mutta tämä ei riitä mihinkään. Nyt kun pitäisi tehdä vähän isompia askelia ottaa, niin mä vetoan oikeasti nyt sosiaalidemokraatteihin. Niin kuin Mäkisalo-Ropponenkin äsken piti puheen, nämä puheet olet pitänyt viime vaalikaudella, myös vaalikautena 2011. Nyt ei puheet enää riitä, nyt on tekoinen aika. Teillä on avaimet, teillä on rahat, teillä on resurssit. Hoitakaa tämä asia kuntoon, lisätkää resursseja kotisairaanhoidon valvontaan ja laitosasumisen paikkojen lisäämiseen. Olen merkinnyt vastauspuheenvuorot edustajille Östman, Kusen, Niina Kiljunen. Valvoo tällä hetkellä vanhusten oikeuksia. Hyvä näin, että edes joku valvoo. Haluaisin myöskin kiittää edustaja Mäkisalo-Ropponen erittäin hyvästä puheenvuorosta. Toivottavasti hallitus toteuttaa kaikkia niitä asioita, mitä tuli käsiteltyä hänen puheenvuorossaan. KD:han on vaatinut, että Suomen eduskunta ja hallitus toimisivat sen puolesta, että vanhuusasianvaltuutetun virka perustetaan maahamme, koska ikäihmiset tarvitsevat puolesta puhujan, nimenomaan vanhuusasianvaltuutetun, joka on perehtynyt heidän asioihinsa ja puolustaa ikäihmisten asemaa yhteiskunnassa. Että KD:ltä tulee ainakin tukea, jos hallitus toteuttaa tämän hankkeen. Edustaja Kusenina.
Arvoisa puhemies, tämä eduskunnan oikeusasiamiehen kertomus on eräällä tavalla kertomus siitä, miten suomalainen hyvinvointiyhteiskunta kohtelee kaikkein heikoimmassa asemassa olevia. Ja se, että painopisteenä on vanhukset, vammaiset ja lapset, on aivan erityisen tärkeää. Kertomus vuonna 2018 tehtiin todellakin yli 5000 kantelua, toiseksi eniten siitä saakka, kun näitä tarkastuksia on tehty tai oikeusasiamiehen toimisto on ollut olemassa. Tämän pitäisi saada ihan jokaisen meistä hälytyskellot soimaan. Perusoikeudet, ne kuuluvat ihan kaikille ikään katsomatta. Ja siksi Rinteen hallitus on todellakin halunnut panostaa juuri ihmisiin, vahvistaa palveluita, tunnistaa yhteiskunnan kipukohdat ja korjata näitä puutteita. Ja kun täällä edustaja Östman peräänkuulutti tätä vanhusasiavaltuutetun viran perustamista, niin se on siellä hallitusohjelmassa ja se on tulossa. Nyt täytyy nimenomaan tehdä kaikki sen eteen, että Suomessa ei jouduttaisi enää yhtäkään sellaista lehtiotsikkoa lukemaan, jossa lapset, jotka ovat lastensuojelun piirissä, ovat joutuneet kaltoinkohteluksi tai vanhukset ovat joutuneet kaltoinkohteluksi. Vastauspuheenvuorot vielä edustajille Kiljunen, Koskinen, Juvonen, Alanko-Kahiluoto, edustaja Lindén ja Mäkisalo-Ropponen viimeisenä. Edustaja Kiljunen. Arvoisa puhemies, eduskunnan oikeusasiamiesinstituutio on myöskin kansainvälisesti todettu merkittäväksi esimerkiksi laillisuusvalvonnasta. Ja paljon on myöskin pyritty seuraamaan vastaavan tyyppisen instituution rakentamista myöskin muualle. Minusta oli arvokasta, että tässä raportissa oli vahva luku, joka käsitteli nimenomaan vanhusten oikeuksia ja vanhusten palvelujen valvontaa. Ja tänä keväänä on käyty aika laaja keskustelu tästä valvonnan ongelmista ja hoivapalveluista. Tiedämme, että kunnilla on ensisijainen vastuu valvonnassa, Valviralla oma roolinsa. Oli arvokasta kuulla myöskin oikeusasiamiehen puolelta, että tätä laillisuusvalvontaa täällä tehdään. Kaikissa käytetyissä puheenvuoroissa on viitattu tähän vanhusasiamiesvaltuutetun viran perustamiseen, joka tulee hallitusohjelman mukaan tapahtumaan. Ja halusin kysyä oikeusasiamieheltä, oletteko te jo miettineet työnjakoa, suunnitelleet, kuinka yhteistyö rakennetaan ja minkä tyyppisiä uusia elementtejä me tätä kautta pystymme saamaan tähän laillisuusvalvontaan? Edustaja Koskinen. Arvoisa puhemies, puheenvuoro liittyy aivan samaan asiaan kuin edustaja Kiljusellakin. Tässä alussa oleva oikeusasiamiehen katsaus juuri vanhuskentän oikeusvalvontaan on hyvin perusteellinen ja mietitty. Ja siinä ehkä rivien välistä voisi lukea, että oikeusasiamies olisi katsonut mieluummin niin, että olisi vahvistettu eteenkin päin oikeusasiamiehen kanslian voimavaroja ja mahdollisuuksia parantaa tätä valvontaa. Ja se varmaan on tarpeen ihan näistä muista ratkaisuista riippumatta. Kysymykseni koskee tätä samaa, mitä edustaja Kiljuselläkin, että kun tämä päätös vanhusasiavaltuutetun tehtävästä ja toimiston perustamisesta on nyt olemassa, niin mikä oikeusasiamiehen kanta on, että pitäisikö se niveltää vähän samaan tapaan kuin lapsiasiavaltuutetun ja oikeusasiamiehen kanslian työnjako, eli tätä vanhusasiavaltuutetun työtä painotettaisiin ikään kuin tulevaisuuteen päin ja kohentamiseen päin, ja sitten tämmöinen yksilötasoinen oikeusvalvonta jäisi enemmän oikeusasiamiehen kontolle, vai minkälaisia näkemyksiä, nyt kun on tilaisuus koko salille kertoa, mihinkä suuntaan tätä valmistelua lähdetään edistämään. Edustaja Juvonen. Arvoisa herra puhemies, vanhukset ja heidän omaisensa kantelevat ja lähtevät valittamaan hoidosta hyvin, hyvin harvoin. Ja siinä kun lukee täällä näistä kantelujen aiheista, niin ne on juuri niitä tarinoita, joita tuolla kentällä kuulee ihmisiltä. Ne on niitä yhteydenottoja, ne on tarinoita ihan lähipiiristä. Tieto ei kulje. Vanhus kotiutetaan lonkkamurtuneena omaan kotiin. Kukaan ei tiedä, että hän on siellä. Hänet on jätetty heitteelle. Eli ihan näitä arkipäivän tarinoita. Saattohoito ei toimi. Kivunlievitystä ei ole. Saattohoitopäätöksestä ei ole tietoa, onko tehty vai ei, tietääkö omaiset. Tämähän on niin kuin järkyttävä tilanne. Nyt on tekojen aika, ei puheiden aika. Täällä on puhuttu, että kodeissa elää
huonokuntoisia vanhuksia. On aika tehdä jotakin ja lisätä niitä ympärivuorokautisen hoivan paikkoja. Ja se on teidän käsissänne ne avaimet. Kellä on se rahakirstun avain? Lisää niitä hoivapaikkoja ja kotihoitoon selkeät hoitajaresurssit ja mitoitukset. Edustaja Alanko-Kahiluoto. Arvoisa puhemies, kiitän edustaja Juvosta hyvästä puheenvuorosta. Muistan, kun viime kaudella sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ihan kauden loppupuolella kuulimme tästä vanhustenhoidon kriisistä valvovia viranomaisia. He kertoivat hyvin järkyttäviä arjen tapahtumia siitä, että minkälainen se tilanne siellä kentällä on. Esimerkiksi, että saattaa olla vanhusten hoivalaitoksia, joissa ei jonakin hetkenä ole lainkaan, ei yhtään hoitajaa paikalla. Että kun edellisen hoitajan vuoro loppuu, niin menee pari tuntia ennen kuin sinne tulee seuraava hoitaja. Että tämä tilanne on todellakin kestämätön ja olen hyvin iloinen siitä, että hallitusneuvotteluissa saatiin sovittua ensinnäkin siitä, että tullaan perustamaan vanhusasiavaltuutetun virka ja että vähitellen mennään tiukempaan hoitajamitoitukseen. Ja itse kun olin neuvottelemassa hallitusneuvotteluissa tätä sote-rakenneuudistusta, niin voin kertoa, että siinä yhteydessä päätettiin, että tämän sote-rakenneuudistuksen yhteydessä selvitetään myöskin eri valvontaviranomaisten tehtävät parlamentaarisesti, jolloin siis koko eduskunta, kaikki eduskuntapuolueet saavat sitten tähän työhön oman edustajansa. Eli käydään tosiaankin läpi se, että miten Valviran ja aluehallintovirastojen sote-palveluiden valvontatehtävät nykyään pystytään hoitamaan ja mitä niissä pitäisi niin kuin kenties tehdä, jotta valvonta olisi paremmassa jamassa kuin se nykyisin on. Samoin sovittiin, että luodaan tämmöinen erillinen sosiaalihuollon tutkimuksen ja osaamisen vahvistamiseen pyrkivä valtion rahoitusmekanismi ja myöskin tullaan rahoittamaan sosiaalihuollon integraation tutkimusta, mikä on yksi uusi väline siihen, että pyritään varmistamaan se, että kukaan ei putoa sosiaali- ja terveyshuollon palveluiden väliin, eli ihmisten asema täällä palveluverkostossa paranee. Vastauspuheenvuoroihin käytettävä aika on 1 minuutti. Edustaja Lindén. Arvoisa puhemies. Käytän ehkä hieman erilaisen puheenvuoron. Haluan kiittää tässä eduskunnan oikeusasiamiestä hänen tekemästään erinomaista työstä, kuten myös hänen edeltäjänsä aikanaan. Ja välitän nämä terveiset sen takia, että minulla on pitkä työura sosiaali- ja terveydenhuollon kentällä 20 vuotta kahden suuren sairaanhoitopiirin johtajana. Ja siellä kentällä nämä asiat ratkaistaan. Itselläni oli tapana, aina kun tämä tuli paperiversiona, tämä eduskunnan oikeusasiamiehen kertomus, otin kopiot kaikista niistä sivuista, joissa käsiteltiin terveydenhuollon kanteluratkaisuja, jaoin sen koko esimieskunnalle siellä työyhteisössä. Siellä oli merkittäviä linjaavia kannanottoja moniin olennaisiin asioihin. Nytkin käsitellään tässä ihmisoikeuskohdassa terveyspalveluiden saatavuutta. Aikanaan edeltäjänne ratkaisi esimerkiksi kysymyksen siitä, että kumpi on painavampaa, kunnan sairaanhoitopiirin budjettiin osoittama rahamäärä vai hoidon tarve, ja siitä pohjaltahan sitten lainsäädäntöäkin uudistettiin ja saatiin Suomen hoitotakuulainsäädäntö, jota nyt tullaan toivon mukaan kiristämässä. Ymmärrän, että täällä eduskunnassa me pidämme omia päätöksiämme tärkeinä, niin ne ovatkin, mutta kentällä nämä asiat käytännössä ratkaista. Edustaja Mäkisalo-Ropponen, sen jälkeen oikeusasiamies voi kommentoida esittyä puheenvuoroja. Arvoisa puhemies. Vanhustenhoidon kriisihän ei ole mikään uusi asia, mutta se on uutta, että olemme nyt kaikki samaa mieltä siitä, että nämä ikäihmisten asiat on laitettava kuntoon. Ja iloitsen siitä, jos saamme yksimielisesti hyväksyttyä vanhusasiavaltuutetun viran perustamisen. Mä oon tehnyt tästä viime kaudella 2 kirjallista kysymystä ja jopa lakialoitteenkin, ja nyt jos tämä etenee, niin se on loistava asia. Oikeusasiamies on kyllä tehnyt erinomaista työtä ikäihmisten hoidon ja hoivan valvonnassa. Siinä ei ole mitään sanomista, mutta valvontaresursseja vaan ei ole ollut tarpeeksi. Ja nyt jos tulee kohdennettu virka tähän, niin se helpottaa tilannetta huomattavasti. Mutta arvoisa puhemies, minulla on oikeusasiamieheltä 2 kysymystä. Ja toinen on se, että miten teidän mielestänne nyt nämä YK:n vammaisten oikeuksien sopimuksen kriteerit täyttyvät Suomessa?
edetäänkö me tämän sopimuksen hengessä tällä hetkellä? Ja toinen asia, joka tuli tässä mieleen kuunnellessani tätä keskustelua, kun en ole nyt niin hyvin tätä kertomusta voinut lukea, että miten oikeusasiamies on valvonut tätä kotihoidon tilannetta tällä hetkellä, koska siellä tulee paljon niitä epäinhimillisiä tilanteita vastaan. Asiamies. Arvoisa herra puhemies, olen hyvin ilahtunut siitä, että tämä vanhusten oikeudet ja niiden valvonta on herättänyt täällä vilkasta keskustelua. Ja mukava oli kuulla, että esimerkiksi edustaja Lindén on aikanaan omassa toimintayksikössään edistänyt oikeusasiamiehen kertomuksen vaikuttavuutta jakamalla sitä siellä. Tässä oli suoria kysymyksiä. Täällä oli edustajat Kiljunen ja Koskinen ainakin kysyivät tästä työnjaosta oikeusasiamiehen ja mahdollisen vanhusasiavaltuutetun välillä. No nähdäkseni tähän työnjakoon ei tule liittymään mitään ongelmia. Mä olen tuon oman puheenvuoroni kirjoittanut siinä vaiheessa, kun tiedossa ei ollut, että vanhusasiavaltuutettu olisi tulossa ja kyllä nämä vanhusten oikeuksien valvontaan liittyvät tehtävät olisivat hoituneet tai hoituisivat oikeusasiamies instituution puitteissa, siis oikeusasiamies, ihmisoikeuskeskus ja ihmisoikeusvaltuuskunta. Käsittääkseni tällä mahdollisella vanhusasiavaltuutetulla nämä tehtävät olisivat hyvin samantapaisia kuin ihmisoikeuskeskus meillä tekee, eli tämmöisiä yleisiä vanhusten oikeuksien liittyvää tiedotusta, kasvatusta, koulutusta, aloitteiden tekemistä, selvitysten tekemistä, seurantaa, tämän tyyppisiä tehtäviä. Mä kuvittelisin ja ehkä toivoisinkin, että mahdollisen vanhusasianvaltuutetun tehtävät ja toimivaltuudet olisivat samantapaisia kuin nykyisin lapsiasianvaltuutetulla, eli juuri tämmöiset yleiset vanhusten oikeuksien edistämiseen liittyvät tehtävät. Sen sijaan toivoisin, että tälle valtuutetulle ei tulisi oikeusasiamiehen toimivaltaa vastaavaa oikeutta tutkia yksittäisiä asioita, tutkia kanteluita ja varsinkaan tehdä tarkastuksia. Että jos näin olisi, niin sitten tämä toiminta tulisi olemaan päällekkäistä ja se minusta ei olisi toivottavaa. Mutta jos ne tehtävät ja toimivaltuudet on, kuten sanottu, samantyyppisiä kuin lapsiasianvaltuutetulla, niin se ei varmasti tule olemaan ongelma. Toki se tietysti sillä tavalla vaikuttaa, että niin kuin ihmisoikeuskeskuksen työskentelyssä se otetaan huomioon, jos on erityisvaltuutettu olemassa, ihan niin kuin nykyisinkin, kun on lapsiasianvaltuutettu olemassa, niin silloin ihmisoikeuskeskus on sitten omassa toiminnassaan ottanut huomioon sen, että heillä ei ole päällekkäisiä tehtäviä ja aktiviteetteja. Sitten edustaja Mäkisalo-Ropponen kysyi tästä, miten vammaisten henkilöiden oikeuksista tehty yleissopimus täyttyy. Kyllä mun näkemys on se, että siitä kun Suomi ratifioi vammaisten henkilöiden oikeuksista tehdyn yleissopimuksen, eli tuossa 2016 kesäkuussa, niin kyllä parempaan suuntaan on kovasti menty, mutta paljon on vielä tehtävää. Ja kyllä tämä niin kuin vammaisten henkilöiden oikeudet, niin se on vähän samantapainen asia kuin vanhusten oikeudet, että koko ajan täytyy pyrkiä parempaan, mutta tuskin koskaan päästään sellaiseen tilanteeseen, että mitään ongelmia ei olisi. Tämän vammaisyleissopimuksen soveltamisalahan on hyvin laaja, ja se, että keitä katsotaan tämän vammaisyleissopimuksen näkökulmasta vammaiseksi henkilöksi, niin sehän ei edellytä mitään lääketieteellistä diagnoosia. Eli soveltamisala on hyvin laaja, ja tämä sopimushan on meillä lakina voimassa. Eli periaatteessa kaikki se, mikä tässä vammaisyleissopimuksessa on, niin se on noudatettavana. Ja esimerkiksi iso osa vanhuksista on sellaisia, jotka tämän vammaisyleissopimuksen soveltamisalan piiriin kuuluu, vaikkapa muistisairaat vanhukset, mutta sekään siis ei edellytä sitä, että on diagnoosia vaikkapa Alzheimerin taudista.
Kotihoidon valvonta on ongelma, siis jo sen takia, että eihän, vaikka oikeusasiamieskään ja muutkaan valvontaviranomaiset, eihän ne voi sinne ihmisten koteihin mennä. Että tavallaan niin kuin sen tiedon saaminen siitä, että kuinka kotihoidon palvelut toimivat, niin se on haasteellista ja se on niin kuin hyvin paljon erityyppistä kuin jonkun tietyn laitoksen tai asumisyksikön toiminnan valvonta, johon voidaan mennä. Se on kyllä jatkuva haaste ja kyllä me niin kuin siinäkin koitetaan erilaisia metodeja kehittää ja tähän liittyen nyt siis oikeusasiamies ihmisoikeuskeskushan on teettänyt semmoisen selvityksen, missä on nyt sitten niin kuin omaisia muun muassa haastateltu siitä, että miten nämä palvelut ovat toteutuneet ja toimineet käytännössä. Ehkä tässä vaiheessa tämä. Kiitos. Siirrytään puhujalistaan. Myönnän mahdollisia uusia vastauspuheenvuoroja vasta sen jälkeen, kun pyydetyt puheenvuorot on pidetty. Ja keskustelun lopuksi oikeusasiamiehellä on toinen mahdollisuus kommentoida. Edustaja Aittakumpu. Arvoisa herra puhemies, on ollut erittäin miellyttävää kuulla se yksimielisyys, mikä meillä vallitsee siitä, että vanhustenhoidon tila on parannettava ja meillä on monet hyvät keinot siihen ja erityisesti nyt tuo kotihoidon tilanne tietysti on sellainen, joka vaatii paljon toimia ja myöskin ideointia siitä, että miten me voimme järjestää kotihoidon valvonnan paremmin. Tietysti siinä yksi keskeinen asia on se, että kunnilla ja muilla palveluja järjestävillä täytyy olla riittävät varat siihen, että hoitohenkilökuntaa on riittävästi. Monet ongelmat johtuvat liiallisesta kiireestä. On erityisen arvokas tämä oikeusasiamiehen kertomus, koska se kuvaa juuri sitä, että miten me meillä yhteiskunnassa pidämme huolta heikommassa asemassa olevista. Tämän kertomuksen mukaan kehitysvammaisia on arvioitu olevan Suomessa noin 40 000. Henkilökohtaisesti itse olen saanut vammaisilta paljon. Olen oppinut heiltä elämästä ja ihmisyydestä. Vammaisia oli jopa vaalityössäni mukana omasta aloitteestaan ja omilla lahjoillaan. Joku jakoi esitteitä, toinen kaatoi tupaillassa vieraille kahvia. Joku kertoi omia kokemuksiaan. Vammaiset toivat mukanaan iloa ja valoa ja he ovat myös nyt eduskuntatyön aikana muistaneet, laittaneet viestiä, soittaneet puheluita ja kertoneet terveisiä tänne eduskuntaan. Heidän viestinsä ja myöskin oma huomioni on se, että vammaisten asiat ovat Suomessa pääsääntöisesti varsin hyviä ja he ovat elämänsä tyytyväisiä, mutta kuten tässä kertomuksessa tulee esille, kyllä parannettavaakin vielä on. Kertomuksessa todetaan, että esimerkiksi, että kuntien vammaispalveluja koskevat soveltamiskäytännöt ovat epäyhtenäisiä ja että erilaiset ohjeet saattavat rajoittaa vammaisten lakisääteisten palvelujen saamista. Pidänkin erittäin tärkeänä, että edelleen parannamme vammaisten mahdollisuuksia saada tarvittavat palvelut, myös henkilökohtainen apu. Meillä on uuden hallitusohjelman myötä runsaasti toivoa siitä, että niin vanhusten kuin vammaistenkin palvelut paranevat koko maassamme. Tässä oikeusasiamiehen kertomuksessa todetaan, että laillisuusvalvonta toteutuu suurelta osin kanteluiden tutkinnan kautta, mutta epäkohtia tutkitaan myös omasta aloitteesta ja tarkastuskäynneillä ja kerrotaan siitä, miten vammaisten henkilöiden asumis- ja laitosyksiköiden ja psykiatristen sairaaloiden tarkastuksia tehtiin viime vuonna yhteensä 25. Näiden vammaisten palveluihin tehtyiden tarkastusten osalta olisin kiinnostunut tietämään siitä, että kuinka monta näistä tehtiin näinä ennalta ilmoittamattomina eli yllätystarkastuksina. Ja myöhempiä kertomuksia varten esitän sen toiveen, että siellä tuotaisiin ilmi se, että kuinka suuri osuus näistä on tehty tämmöisenä ennalta ilmoittamattomina. Vammaisten
Ja esimerkiksi muistisairaiden vanhusten osalta on tärkeää se, että me yhteiskuntana huolehdimme valvonnasta, koska he eivät itse pysty ottamaan asioihinsa kantaa ja monet heistä eivät pysty, eivätkä kykene soittamaan tai laittamaan viestiä, vaan he ovat täysin meidän muiden varassa huolenpidon osalta. Haluan myös osaltani kiittää oikeusasiamiestä ja kaikkia tuon tärkeän kertomuksen tekemiseen osallistuneita ja jokaista, joka näistä meidän heikommista pitää yhteiskunnassamme huolta. Ja olen todella hyvin iloinen siitä, että me hallitusohjelman mukaan saamme vanhusasiavaltuutetun maahamme. Edustaja Purra. Arvoisa herra puhemies, YK:n vammaisyleissopimuksen 25. artiklan mukaan vammaisilla henkilöillä on oikeus parhaaseen mahdolliseen terveyden tasoon ilman syrjintää vammaisuuden perusteella. Eduskunnan oikeusasiamiehen kertomuksessa jälleen kerran joudutaan huomauttamaan, että Suomessa tämä ei toteudu, vaan vammaisia syrjitään jopa elämän ja kuoleman kysymyksissä. Päätös elvyttämättä jättämisestä on lääkärin tekemä lääketieteellinen päätös pidättäytyä elvytystoimenpiteistä, kun potilas menee elottomaksi. Yleensä tämä koskee elämän loppupuolella olevia hyvin sairaita ihmisiä. Valitettavasti Suomessa hoidon rajauksia ja tätä DNR-päätöstä tehdään kehitysvammaisille ihmisille, jopa lapsille, joilla ei ole kuolemaan johtavaa sairautta ja jotka eivät kärsi. Päätös elvyttämättä jättämisestä on aktiivisesti tarjottua passiivista eutanasiaa ihmisille, jotka eivät itse kykene puolustamaan itseään. Tavallisesta sairaudesta johtuen sairaalassa hoidettavan kehitysvammaisen lapsen vanhemmilta saatetaan ennen tutkimustoimenpiteitä tiedustella hoidon rajaamisesta, eli ehdottaa elvyttämiskieltoa. Vanhemmat saatetaan panna allekirjoittamaan paperi jopa silloin, kun kehitysvammainen lapsi muuttaa asumisyksikköön. Muun muassa Valvira, kehitysvammalääketieteen asiantuntijat ja vammaisjärjestöt ovat useasti huomauttaneet, että ne asettavat vammaisen potilaan eriarvoiseen asemaan vammaisuuden perusteella. Oikeusasiamies on jo vuonna 2009 antanut HUSille huomautuksen, jonka mukaan sairaanhoitopiiri rikkoo perustuslakia noudattamalla ohjetta, jonka mukaan syvästi kehitysvammaiset eivät yleensä kuulu tehohoidon piiriin. Tiedetään. HUSissa on päätetty rajata vammaisten lasten hoitoa senkin jälkeen ja jättää heitä elvyttämättä vastoin vanhempien tahtoa ja jopa vanhempien tietämättä. Arvoisa puhemies, hyvät kansanedustajat, maassamme on tilanteita, joissa vanhemmat vievät esimerkiksi infektioon sairastuneen kehitysvammaisen lapsensa sairaalaan hoidettavaksi. Ensimmäiseksi, ennen kuin lasta on edes kunnolla tutkittu, heille kuitenkin saatetaan ehdottaa hoidon rajausta. Miksi? Siksi, että lapsi on kehitysvammainen. Tässä maassa ja tässä salissa puhutaan korkealla rintaäänellä ihmisoikeuksista ja heikoimpien suojelemisesta. Miten on mahdollista, että kehitysvammaisen ihmisen oikeutta saada tarvitsemaansa hoitoa voidaan estää? Miten on mahdollista, että vammaiset ihmiset voidaan tällä tavalla sivuuttaa ihmisoikeuksien kontekstista? Arvoisa puhemies, perussuomalaisten edustaja Rantanen on laatinut aiheesta kirjallisen kysymyksen. Edustaja Rantanen ei itse ole täällä paikalla. Miksi? Siksi, että hän on vaikeavammaisen tyttärensä vuoteen vieressä sairaalassa. Hänen tyttärensä ei puhu eikä liiku, mutta elää muuten täysipainoista elämää. Tyttärellä on iloja ja suruja. Hän tuntee, hän odottaa matkaa Kreikkaan lomalle. Nyt hänellä on infektio, jonka vuoksi hän on sairaalassa.
Edustaja Rantanen on sairaalassa tyttärensä vierellä, jotta hän voi huolehtia siitä, että hänen lapsensa saa hoitoa. Jotta hänen elävän, tuntevan ja kokonaisen ihmisen, vaikkakin vaikeavammaisen, perustavanlaatuiset ihmisoikeudet toteutuvat. Äiti on sairaalassa vastaamassa hoidon rajauksesta kysyville lääkäreille. Ei, minun lapsellani on oikeus elää. Kaikilla vammaisilla lapsilla ei välttämättä ole yhtä hyvin informoituja, sitkeitä ja rohkeita omaisia. Arvoisa puhemies, eduskunnan oikeusasiamiehen kertomuksessa kerrotaan siitä, että vammaisia ihmisiä syrjitään heidän vammansa takia jopa elämän ja kuoleman kysymyksissä. Milloin tämä eduskunta todella puuttuu asiaan ja tekee tällaisen toiminnan laittomaksi? Tämä rikkoo sekä perustuslakiamme, syrjimättömyyden periaatetta että ihmisoikeuksia. Yhdenkään vammaisen lapsen vanhemman ei pitäisi joutua kuulemaan, että ehkä hänen lapsensa voisi antaa kuolla, koska hän on vammainen. Edustaja Tynkkynen. Arvoisa herra puhemies, mitä tuollaisen puheenvuoron jälkeen voi sanoa? Tuo oli todella pysäyttävä. Tässä maassa käytännössä jollain passiivisella tavalla todellakin tapetaan ihmisiä ja sen elämästä joudutaan taistelemaan. Arvoisa eduskunnan oikeusasiamies, te olette huonojen uutisten tuoja. Kiitos siitä. Tämä kirja, eduskunnan oikeusasiamiehen kertomus vuodelta 2018, oli aika rankkaa luettavaa näin kokemattomalle nuorelle pojanklopille, jolla ei vielä ole hirveän paljon kokemusta elämästä. Ja omassa puheenvuorossani mä haluaisin nostaa esille niiden ihmisten asioita, joille oma sukupolveni on kaiken velkaa, eli vanhuksille. Täällä oikeusasiamies oli aika laajasti kiinnittänyt huomiota erilaisiin asioihin. Täällä puhuttiin vanhuksen hoitoon osallistuvien omaisten oikeudesta saada tietoa, kotihoidon epäselvästä laskutuksesta. Täällä puhuttiin asiakkaiden turvallisuudesta yöaikaan, saattohoidosta, ulkoilusta ja niin edelleen. Haluaisin omassa puheenvuorossani nostaa kolme eri kertomusta, mikä täällä oli annettu. Ensinnä ulkoiluun. Ulkoilutusta ei ole sallittua jättää vain omaisten ja vapaaehtoisten varaan. Tarkastuksilla havaittiin, että useissa yksiköissä päivittäinen ulkoilu ei joko toteudu, tai että tätä ei ole mahdollista todeta jälkikäteen puutteellisten asiakirjamerkintöjen takia. No sitten, vanhuksen hoitoon osallistuvien omaisten oikeudesta saada tietoa. Oikeusasiamies totesi, että asiakkaan hoitoon osallistuvilla sukulaisilla ei ole ollut mahdollisuutta saada tietoa asiakkaan tilanteesta. Tiedon paljastaminen sukulaisille on viranomaisen harkintavallan varassa silloin, kun palvelujen saaja on kykenemätön osallistumaan palvelujen järjestämiseen sairauden, henkisen vajavaltaisuuden tai jonkin muun vastaavan syyn takia. Oikeusasiamies katsoi, että lainsäädäntö on tältä osin puutteellinen, koska se saattaa vaarantaa heikossa asemassa olevien sosiaalihuollon asiakkaiden välttämättömän hoidon järjestämisen. Ja vielä viimeinen esimerkki kertomuksesta. Asiakkaiden turvallisuudesta yöaikaa, ja tästä itse asiassa ollaan käyty aika isoakin yhteiskunnallista keskustelua juurikin ennen vaaleja. Ympärivuorokautista palveluasumista tarjoavaan yksikköön kohdistuneella tarkastuksella tehtyjen havaintojen perusteella oikeusasiamies totesi, ettei tilanne öisin ole asukkaiden turvallisuuden kannalta asianmukainen. Oikeusasiamies oli kiinnittänyt asiaa huomiota jo vuonna 2007 tehdyllä tarkastuskäynnillä. Tilanne oli entisestään huonontunut, kun yksikön asiakasmäärä oli kasvanut ja yöhoitajan vastuulla olivat myös palvelutalojen asukkaat. Hoitajat toivoivat, että hoivakodissa voisi olla kaksi yöhoitajaa. Hoitajat eivät tunteneet palvelutalossa asuvia vanhuksia tai heidän sairaukseen, joten yövuoroja pidettiin kohtuuttoman raskaina. Ja täytyy kyllä sanoa, että niitä päätöksiä, mitä tämä eduskunta on tässä historian varrella tehnyt, niin niillä on kyllä ollut aika isoja seurauksia.
ei olla panostettu riittävästi vanhuksiin, ja on kyllä todettava se, että se hallitus, joka vastasi tämän maan asioiden hoitamista vuosina 2011–2015, siellä oli kokoomus, siellä oli demarit ja muut, joka leikkasi 300 miljoonaa vanhushoivasta, niin sillä kyllä valitettavasti on ollut merkitystä, ja sekin on myöskin todettava tässä yhteydessä. Mä todella toivon, että nyt sosiaalidemokraatit hyvin pikaisesti korjaa näitä virheitä hallituspuolueena, ja tuo hoitajamitoitus, mistä ollaan puhuttu, niin se oikeasti ratkaistaan. Vähän huolissaan hallitusohjelmakeskustelussa kuunneltiin, kun se hoitajamitoituksen toteuttaminen saattaisi venyä aika monen vuoden päähän, eli tässä herää sellainen huoli. Ja täytyy sanoa kyllä, että arvostan todella paljon sitä työtä, mitä oikeusasiamies tekee. Kerroitte siitä, kuinka olette vain jaksamisen rajoilla käsitelleet näitä asioita. Ja me aloitettiin edustaja Sanna Antikaisen kanssa kansalaisaloite vanhusvaltuutetun saamiseksi Suomeen juuri tuossa muutama kuukausi ennen vaaleja. Ja todella toivotaan, että tämä saataisiin nyt voimaan. Ja tästä oli hallitusohjelmassa kirjaus, mutta edelleenkin toivon, että tämäkin asia ratkaistaan hyvin pian. Se järjestäytyminen toteutetaan mahdollisimman pian, jotta saatte lisää resursseja taas toiselta näkökantilta tähän vanhusten työhön. Kiitos. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, edustaja Purra esitti todellisen esimerkin, joka on totta, vammaisen lapsen hoitamisen ongelmista tämän päivän Suomessa, ja se oli pysäyttävä puhe. Hyvä, että meitä on tämänkin verran kuitenkin kuulemassa myös hallituspuolueen edustajia tänään. Arvoisa puhemies, eduskunnan oikeusasiamiehellä on tärkeä rooli. Ei pelkästään virallisen asemansa kautta, vaan myös mielipidevaikuttajana median kautta. Oikeusasiamiehen tehtävä on olla kansalaisille näkyvä ja saavutettavissa oleva oikeuden puolustaja, joka puuttuu tapahtuviin vääryyksiin ammattitaidolla ja tinkimättömällä asenteella. Oikeusasiamiehen tehtävä on ohjata viranomaisia toimimaan oikein ja edistää hyvää hallintoa. Puhun seuraavaksi parista minulle ja myös perussuomalaisille hyvin tärkeästä asiasta, joihin toivon oikeusasiamiehen puuttuvan jatkossa vielä entistäkin tomerammin. Monien vanhusten tilanne Suomessa on valitettavan huono. Jos ei omaisia ole hoitamassa ja valvomassa hoidettavan etua, niin silloin yhteiskunnan vastuu heikommasta korostuu. Vanhusten hoidon epäkohdat ovat olleet näkyvästi esillä, joidenkin yksityisten hoivajättien polttaessa näppinsä toinen toisensa perään. Eduskunta myönsi oikeusasiamiehelle lisämäärärahoja kasvaviin kuluihin ikäihmisten oikeuksien toteutumisen valvomiseksi. Tämä on hieno asia ja toivon, että valvonta tiukkenee. Ylipäätään laiminlyöntejä ennaltaehkäisee, jos kiinnijäämisen todennäköisyys kasvaa. Mahdolliset sanktiot ja maineen menetys ovat vahvoja uhkia. Seuraavakin asia koskee erityisesti ikäihmisiä. Viranomaispalvelujen siirtyminen verkkoon kiihtyy entisestään ja perinteiset asiointikanavat katoavat kartalta. On hienoa, että teknologiaa hyödyntämällä palveluja kehitetään, mutta emme saa unohtaa niitä ihmisiä, joiden taidot eivät riitä kunnolla digiasiointiin, tai niitä, joilla ei ole tarvittavia laitteita ja yhteyksiä. Meidän on pidettävä huoli siitä, että riittävää tukea ja opastusta on tarjolla aivan jokaiselle. Tasavertaisuus julkisten palvelujen saatavuudessa ei saa olla kiinni IT-taidoista. Myöskään perinteisiä asiointipaikkoja ei enää saa vähentää, ettei palvelut valu tekemättömän matkan päähän. On pidettävä huoli palvelujen saavutettavuudesta kaikilla hallinnon aloilla. Toivon oikeusasiamiehen paneutumaan palvelutarjonnan kentän muutoksen aiheuttamiin haasteisiin erityisellä huolella. Ei ole varmasti helppoa oikeusasiamiehelläkään, kun toimenkuva on niin laaja. Lopuksi nostan esille valvonnan merkityksen. Esimerkiksi lastensuojelulaitosten kohdalla on menossa nyt 2 esitutkintatapausta, mikä on 2 liikaa. Suljettujen laitosten valvonta ei ole helppoa.
Oikeusasiamiehen tarkastusten painopisteiden kovan ytimen muodostaa vankilat, poliisivankilat ja psykiatriset sairaalat. Lisäksi oikeusasiamiehen kanslian voimavaroja pitää kohdentaa myös vanhusten ja lastenhuollon yksiköihin. Tämä sisältää myös sosiaalihuollon. Olisikin tärkeää saada käytännön valvontatyöhön riittävät resurssit, jotta epäkohdat löydettäisiin ja niihin voitaisiin puuttua nykyistä paremmin. Kuten oikeusasiamies totesi, vain murto-osaan on mahdollisuus suorittaa valvontaa. Pistokäyntien määrää on lisättävä merkittävästi. Ei auta, jos harvakseltaan käydään katsastamassa laitosten toimintaa ja saapumisesta vielä ennakkoon ilmoitetaan. Kaiken kaikkiaan valvontaan tarvitaan lisää resursseja ja tekijöitä. Ennaltaehkäisevällä toimilla, joilla vältetään epäkohtien syntyminen, niillä pitää olla tärkeämpi rooli. Viranomaisten tehtävänä on varmistaa, että sääntöjä noudatetaan. Kotihoidon ja vammaisten tilanne, se on kriittinen. Ja oikeusasiamiehelle ei todellakaan aina tule sitä tietoa, mitä kotihoidossa tapahtuu. Eihän siellä kotihoidossa oleva ihminen, hänellä ei ole useinkaan edes sukulaisia tai läheisiä, jotka pitävät hänestä huolta. Vammaisten ja ikäihmisten Kela-kyydeissä, niissä on myös edelleen suuria puutteita ja kanteluita on tullut. Ja kuten edustaja Juvonenkin mainitsi, nyt on tekojen aika. Edustaja Mäkisalo-Ropponen ja edustaja Alanko-Kahiluoto ovat jo vuosia tuoneet näitä epäkohtia esille. Nyt kun hekin ovat siellä hallituspuolueessa, niin he varmaan vievät tämän asian eteenpäin. Tulee tekoja. Kiitos. Edustaja Laiho. Arvoisa puhemies, meillä on tänään käsittelyssä oikeusasiamiehen kertomus, joka on erittäin informatiivista luettavaa. Ja toivonkin, että kaikki pystyvät siihen perehtymään huolella. Haluan nostaa sieltä muutaman asian esille koskien sosiaali- ja terveydenhuollon palveluita. Siellä on nostettu esille puutteet vanhusten oloissa ja kohtelussa. Meillähän laitoshoidossa ja palveluasumisessa asuu useita kymmeniä tuhansia ihmisiä ja kotihoidossa myöskin vielä enemmän ja heidän laadukas ja hyvä, arvokas hoito pitäisi olla kunnia-asia. Mutta siellä on tullut ilmi ravinnon, hygienian, vaippojen vaihdon, kuntoutuksen ja ulkoilun puutteita. Puutteita on havaittu myös lääkärin käyntien tiheydessä, lääkehoidossa ja hammashoidossa. Kertomuksessa on nostettu esille, että puutteet johtuvat usein henkilökunnan riittämättömästä määrästä. Näin varmasti pitkälti onkin. Ja varmasti myöskin liittyy riittämättömään valvontaan ja valvonnan haasteellisuutta lisää. Toisaalta myöskin se, niin kuin oikeusasiamies tässä nostikin esille, että esimerkiksi kotihoidossa ei pystytä menemään valvomaan siinä mitassa ihmisten kotiin kuin hyvän hoidon laadun varmistamiseksi tarvittaisiin. Tärkeä asia vanhusten kohdalla on mielestäni myös ulkoilu ja sen puutteet. Se liittyy henkilöstömäärään, mutta se liittyy mielestäni myöskin semmoiseen kulttuuriin, mikä meillä on hoitolaitoksissa, että ihmisiä hoidetaan niissä sisätiloissa. Ja itse ajattelen usein ja vertaan mielessäni vanhusten tilannetta, jotka on esimerkiksi ympärivuorokautisessa hoivassa ja eivät itse pysty liikkumaan sieltä ulos, eli ovat toisten varassa, niin heidän asemansa vankeinhoitoon. Vangeilla on oikeus joka päivä
päästä ulkoiluun, mutta sitä ei ole vanhuksilla. Ja toivoisinkin, että tähän voitaisiin ihan lakitasolla laittaa jonkinlainen velvoite, että myöskin vanhuksilla olisi lakisääteinen oikeus ulkoiluun. Silloin siihen olisi pakko kiinnittää huomiota. Kotihoidon osalta vielä ottaisin esille lisääntyneen digitalisaation, joka on hyvä asia. Me saadaan enemmän palveluita järjestettyä ja monesti saadaan niitä myös tiheemmin järjestettyä, mutta se tuo myös omia haasteita. Esimerkiksi sairauskertomusmerkintöjen osalta niin omaiset jäävät helposti sen tiedon ulkopuolelle. Apulaisoikeusasiamies on todennut, että viestivihkojen tai vastaavien pääasiallinen tarkoitus on toimia hoitohenkilökunnan ja omaisten tai läheisten välisenä viestintäkanavana. Ja viestivihkoon kirjoitetut merkinnät kuvaa esimerkiksi kotihoidossa asiakkaan sen hetkistä elämän tilannetta. Moni paikoin nämä viestivihot on kuitenkin jääneet pois, kun on siirrytty sähköiseen viestintään. Ja osassa paikkoja ne on jopa olen kuullut, että ne on kielletty niiden käytön. No ne on tietenkin viestivihkoja, jotka ovat siellä asiakkaan kotona, eivätkä ole sit siellä sähköisissä järjestelmissä, mutta omaisten ja henkilökunnan välinen tiedon välitys on ensiarvoisen tärkeää niiden ihmisten kohdalla, jotka tarvitsevat muiden huolenpitoa. Valvontaresurssien riittävyydestä on huolehdittava ja olen samaa mieltä, niin kuin moni muukin täällä on tuonut esille, että pitäisi olla myöskin käyntejä, ennakoimattomia käyntejä, että pystytään varmistamaan ja valvomaan sitä laatua myöskin muina ajankohtina kuin silloin, kun se valvontakäynti on suunniteltu. Ja myös vanhusten, niin kuin lastensuojeluun liittyy seuraava asia, minkä haluan nostaa esille, on rajoittamistoimenpiteet. Lastensuojelun osalta meillä tuli paljon epäkohtia, nousi. Viime vuoden kuluessa saatiin tietoon epäinhimillistä kohtelua lasten oikeuksiin liittyen. Heitä ei ole huomioitu ja käytetty myöskin sitä valtaa, mikä henkilöstöllä on suhteessa lapsiin, jotka ovat alisteisessa asemassa. Ja myöskin täytyy muistaa, että nämä lapset ovat myös erittäin haavoittuvassa asemassa olevia ja ovat monia kovia kokeneet, niin meidän pitää erityisen huolellisia ja se on meidän kunnia-asia hoitaa lastensuojelun sijoituksissa olevat lapset hyvin ja laadukkaasti, niin kuin meidän vanhuksetkin. Onneksi saatiin viime kaudella sosiaalihuoltolakia rajoittamistoimenpiteiden osalta tarkennettua lasten kohdalta, mutta itsemääräämishoitolaki pitäisi kokonaisuudessaan tarkentaa. Meillä on, se on nyt riittämätön tällä hetkellä, niin kuin tässä oikeusasiamiehen kertomuksessakin on nostettu esille. Meillä on tilanteita päivystyksessä, ympärivuorokautisessa hoivassa ja myöskin vammaisten osalta, että me tarvittaisiin selkeää lainsäädäntöä siitä, milloin ihmisen itsemääräämisoikeutta voidaan rajoittaa, milloin se on sille hoidettavalle tarpeen ja milloin siihen on oikeutus. Ja toivon, että tämä asia tulee nyt tulevalla hallituskaudella hoidettua, tämä itsemääräämishoitolain uudistaminen, vaikka se tällä hetkellä puuttuukin hallitusohjelmasta. Edustaja Juvonen. Arvoisa herra puhemies, hyvät kansanedustajat, arvoisa oikeusasiamies. Silloin kun itse tänne eduskuntaan pääsin 2011, niin totesin ihan saman kuin edustaja Tynkkynen. Tämä kirja on äärettömän hyvä ja arvokas ja tätä kannattaa käyttää hyväkseen, jotta oppii tuntemaan, miten asiat Suomessa on. Kannattaa lukea se kirjasta
kannesta kanteen, ja täältä tulee myös hyviä ideoita, mitä täällä eduskunnassa voi tehdä ja vaikuttaa. Kiitän tästä kertomuksesta ja ymmärrän ja tunnen tuskanne. Sanoitte, että olette toimineet äärirajoille, ja minä uskon sen. Uskon, että oikeuskanslerin virastossa ajatellaan myös samoin. Olen tehnyt sinne viime joulukuussa kantelun liittyen sotilastapaturma- ja palvelussairauslakiin, ja se on edelleen käsittelyssä. Olen pari kertaa kysellyt perään, ja nyt on luvattu, että parin viikon aikana saisin siihen vastauksen, mutta varmasti näiden valitusten kanteluiden kanssa ja tarkastusten kanssa menee aikaa, ja se on aikaa vievää. Täällä on noussut hyviä asioita esille. On puhuttu vanhusasiavaltuutetusta. Perussuomalaisethan ovat tehneet myös tästä lakialoitteja, on hyvä asia, jos se etenee, mutta valtuutetun täytyy toimia. Mikä on se toiminkuva ja pitää olla vaikuttavuutta siinä asiassa. Täällä kirjassa nousee esille saattohoito. Olen itse tehnyt saattohoitolakialoitteen ja haluan puhua hieman siitä aiheesta. Ja kiitos edustaja Riikka Purralle erittäin koskettavasta puheenvuorosta, ja äitinä täytyy sanoa, että järkensä menettäisi, jos tuollaisessa tilanteessa olisi oman lapsen vierellä siellä sairaalassa. Tämä on mielenkiintoinen ja järkyttävä tilanne, millä tavalla vammaisia lapsia Suomessa saatetaan kohdella ja miten arvottomasti heidän elämäänsä tavallaan tulkitaan. Moni teistä ehkä muistaa Einopojan tarinan. Tämä 3-vuotias pikkuinen sai aivoverenvuodon, joka tuhosi hänen aivonsa. Viime kaudella Einon isä kävi täällä eduskunnassa kertomassa tarinaansa ja oli myös alullepanijana tässä eutanasia-aloitteessa, mitä käsiteltiin, tai siinä taustalla käytiin sitä keskustelua. Eli tässä tilanne olikin päinvastoin. Oli sairas pikkupoika, joka kärsi hyvin paljon. Hänen ympärillään kärsi hänen vanhempansa, isä oli lääkäri, ja he toivoivat, että pieni poika olisi päässyt pois. Mutta ei ollut tällaista mahdollisuutta. Einopoika kärsi viikkoja, ja lopulta hän kuivui, ja se oli se hänen loppunsa. Ja tästä saammekin sitten kysyttäväksemme sen, että miksi meillä Suomessa ei ole lasten saattohoitoa minkäänlaisia ohjeistuksia. HUSissa ehkä ne on. Ehkä siellä on sairaalatasolla omia saattohoito-ohjeistuksia lapsillekin, mutta lapsipotilailta puuttuu täysin. Eli päinvastoin kuin nyt tällaisessa vammaisen lapsen tilanteessa ei lähdetä elvyttämään, niin sitten tällaisessa hyvin sairaassa tapauksessa, kun pieni poika oli näin kipeä, niin ei annettu sitä mahdollisuutta, että hän olisi voinut kuolla. Ja tämä on käsittämätön ristiriita, ja tätä kyllä pohtiessaan niin menettää myös järkensä. Mutta arvoisa puhemies, tätä minä kysyisin teiltä, että mitä mieltä olette, kun saattohoito nousee täällä esille. Joskaan siitä ei ole juurikaan valitettu, mutta tuntuu niin kummalliselle, kun niitä viestejä tulee itselle, niin minulla on parasta aikaakin parikin tapausta, että yritän auttaa ja olla tukena, kun saattohoito on mennyt ihan mönkään. Eli se ei ole toteutunut. Ja kun olen hoitaja, niin perushoidolliset valmiudet eivät riitä alkuunkaan. Ja meillä on paljon pieniä hoivakoteja, toimijoita, joissa tarvitsee olla sitä lääkinnällistä valmiutta. Sieltä puuttuu lääkkeitä, niitä vahvoja kipulääkkeitä. Ei se riitä, että saattohoidossa autetaan asentohoitoa pelkästään tai hoidetaan suuta, vaan tarvitaan myös kivunlievitystä. Ja tämä on se ongelma, minkä itse olen hoitajana yövuorossa toimiessani nähnyt. Eli hoitajakin on siinä vaiheessa täysin neuvoton, kun ei tiedä, mitä tulisi tehdä, kun hoivakodissa on kodinomainen ympäristö, mistä puuttuu tämä tällainen hoidollinen niin kuin valmius. Arvoisa puhemies, monetkaan ikääntyneet eivät todellakaan kantele omasta hoidostaan, eikä kohtelustaan, eikä myöskään omaiset. Täällä on noussut esille ravitsemushygienia, vaipat, ulkoilu, lääkehoito ja hammashoito, eli on paljon erilaisia teemoja. Mutta sitten myös turvallisuus yöaikaan. Eli kun olen yötyötä 14 vuotta tehnyt ja edelleenkin yökeikkoja silloin tällöin teen, eilenkin tuli itse asiassa soitto, että pääsisinkö yövuoroon, mutta en sitten lähtenyt. Eli siinä vaiheessa, kun sitä hoitaja löydy, niin tämä tarina, mikä täällä on, niin tämähän on ihan kuin minun entisestä elämästäni. Eli sinulla on hoidettavana niitä osastoasiakkaita ja sitten sinulla on vielä palvelutaloasiakkaita ja sitten on vain yksi yöhoitaja, niin mihinkä kaikkialle sitä ehtii. Eli lisää hoitavia käsiä. No, täällä on nostettu esille nämä rajoitustoimenpiteet.
Me emme tarvitsisi rajoitustoimenpiteitä, ei tarvittaisi hygieniahaalareita, eikä missään nimessä tulisi laittaa vanhusten ovia lukkoon, ei yöaikaan, ei päiväaikaan, jos olisi riittävästi hoitavia käsiä. Jos hoitaja on läsnä, silloin ei tarvitse rajoitustoimenpiteitä, ja tämä on kyllä se ongelma, mikä meidän tulee ratkaista. Minä odotan, että hoitajamitoitus saadaan kirjattua lakiin, että se oikeasti on vakuuttava ja vaikuttava, ja se tuo niitä auttavia käsiä, ja se tuo sinne myös niitä ulkoiluttajia. Sitten nostan vielä esille tästä kertomuksesta. Tämä on laaja kirje ja tästä ei kaikkea ole ehtinyt lukeakaan, mutta tiedonkulku ja se, että millä tavalla voisimme parantaa sitä tiedonkulkua, että kun se asiakas sieltä, on se sitten päivystys, on se sitten sairaala, hän lähtee kotiutumaan, että viesti menisi sinne omaisille tai kotiin, että ihminen on tulossa, koska niitäkin heitteillejättöjä on hyvin paljon, että meillä on kaikki mahdolliset sähköiset laitteet, niin miksi ne eivät toimi? Miksi se viesti ei mene perille, ei kuntoutukseen ja ei välttämättä kotihoitoon, että ihmiset tietäisivät sitten, että siellä kotona on joku vanhus, jota pitää käydä hoitamassa. Mutta tämä oli ehkä se pääkysymykseni. Mitä mieltä olette saattohoito-ohjeistuksen tuomisesta myös lapsia koskevaksi, niiden ohjeiden päivittämisestä ja siitä, että mitä sille tulisi tehdä? Edustaja Koskela. Arvoisa herra puhemies, tässä on sellainen kirja. Mä luulen, että tästä tulee olemaan ainakin näin uudelle kansanedustajalle todella paljon hyötyä, ja tähän meidän varmasti kaikkien kannattaa huolella perehtyä. Siksi suuret kiitokset myöskin oikeusasiamiehelle tästä kertomuksesta. Lähestyn nyt aihetta omien kokemusten kautta, eli kysymys on vanhusten hoivasta. Olemme viime päivinä tässä salissa puhuneet ehkä aivan aiheestakin paljon hoitajamitoituksesta. Tiedämme ja samalla toivomme, että mahdollisimman pian toteutuisi hallituksen linjaama 0,7 hoitajamitoitus. Se on kyllä lukuna aivan oikean suuntainen, mutta kun huoli on vanhusten eli maamme rakentajien kunniakansalaisten asiasta, kysymys ei ole vain numeroista, vaan siitä, että jokainen heistä saa myös asiaan kuuluvaa hyvää hoivaa. Heille meidän pitää antaa arvokas vanhuus ja elämän viimeiset vuodet. Tässä olemme varmasti aivan kaikki samaa mieltä. Toisessa tehtävässäni toimiessani pappina viikonloppuisin kohtaan jatkuvasti vanhusten omaisia. Useimmissa tapauksissa puhuttaessa elämän loppuvaiheiden ja vanhusten hoidosta olen saanut kuulla isoistakin puutteista hoitolaitoksissa aivan sydäntä särkeviä kertomuksia. Ja tämä ongelma ei ole vain yksityisten hoitolaitosten ongelma, vaan ongelma on merkittävä myös julkisella puolella. Itse asiassa tutkimusten mukaan ongelma on vieläpä suurempi julkisella puolella. Oikeusasiamiehen kertomuksesta vuodelta 2018 saamme lukea, että tämä ongelma on hyvin tiedostettu. Vaikka vähän tuntuu siltä, että yhteiskunta on herännyt vasta kunnolla sen jälkeen, kun lehdistö nosti esiin ongelman ja sen suuruuden viime syksynä. Uskon, että myös meillä, jotka olemme mukana poliittisessa päätöksenteossa, tämä ongelma tuli vähän kuin puun takaa. Oikeusasiamies siis valvoo vanhuspalvelujen osalta Valviraa, aluehallintovirastoa, sosiaali- ja terveysministeriä. Mutta oikeusasiamies valvoo myös kuntia, siis maksajia, joiden tehtävänä valvontaketjussa tulisi viime kädessä valvoa myös vanhuspalveluja tuottavia toimijoita. Arvoisa puhemies, tänään tiedämme, että valvontaketju maassamme on pahoin pettänyt. Yhteiskunnan toimijoille ei ole riittävästi voimavaroja. Kenties ei osaamistakaan, ei ainakaan kuntatasolla. Ja paljon puhuttu itsevalvonta ei taas yhteisöissä useinkaan toimi,
mikä tässä kiireisessä maailmassa on valitettava tosiasia, mutta ei kuitenkaan hyväksyttävä tosiasia. Nyt on viimeinen hetki lisätä valvontaa ja myöskin toimenpiteitä, ja onkin hienoa kuulla tänään täällä salissa, että myöskin vanhusasiavaltuutettu on tulossa maahamme. Tällä tavalla saamme pois kansakuntamme yhden häpeäpilkuista tämän asian kuntoon. Resursseja ja valvontaa pitää lisätä kaikilla tasoilla. Ongelma ei ole akuutti ainoastaan laitoshoidossa. Ongelma on suuri myös kotihoidon suhteen, kuten täällä on tullut useassa puheenvuorossa jo julki. Mutta huolenamme ovat myös omaishoitajat ja heidän jaksamisensa. Omaishoitajia emme arvosta riittävästi. Useassa tilaisuudessa saan kuulla puolison sanat, että kun kerran lupasimme alttarilla rakastaa ja huolehtia toisistamme elämämme koko matkan, niin sen kulimme myös yhdessä loppuun. Nämä sanat sisältävät elämää suuremman ja syvällisemmän viestin. Nämä ihmiset ovat oikeita sankareita ja yhteiskunnan tukipilareita ja lähes korvauksetta. Arvoisa puhemies, on äärimmäisen hyvä asia, että oikeusasiamies on kertomuksessa vahvasti tarttunut tähän merkittävään ja meitä kaikkia koskevaan ongelmaan. Vanhusten hoito, heistä huolehtiminen on yksi 10 keskeisestä suomalaisesta perus- ja ihmisoikeusongelmasta. Oikeusasiamiehen esityksessä on oikein nostettu esille toive vanhusten hoidossa käytettävien itsemääräämisoikeuden rajoittamistoimenpiteiden perustamista lakiin. Valitettavasti vaadittavaa säädöspohjaa ei vielä ole, se puuttuu yhä edelleen. Toivonkin, että nykyinen hallitus ryhtyy vahvasti toimeen ja ratkaisee tämän sekä valvontaongelman ja myöskin sitten, että meidän ikäihmisemme tulevat saamaan asian kuuluvaa hoivaa. Edustaja Puisto. Arvoisa puhemies, haluan myös kiittää arvoisaa eduskunnan oikeusasiamiestä ja kanslian henkilökuntaa. Eduskunnan oikeusasiamiehen kertomus vuodelta 2018 on 370 sivua pitkä. Siinä on paljon perusteltua asiaa perus- ja ihmisoikeuksien toteutumisesta eri alueilla, kuten esimerkiksi poliisin toiminnassa, sosiaalihuollossa ja lastensuojelussa. Itseäni kuitenkin häiritsee se, että koko 370-sivuissa teoksessa löytyy sana sisäilma vain 4 kertaa, vaikka ongelma on akuutti. Näistä 3 kohdassa sana sisäilma käytettiin, kun mainittiin, että eräät nimeltä mainitut vankila- tai säilötilat olivat olleet suljettuina sisäilmaongelmien vuoksi. Ja sitten sivulla 122 sanotaan seuraavasti: kouluissa esiintyy jatkuvasti sisäilmaongelmia, jotka voivat aiheuttaa merkittäviä terveyshaittoja ja vaarantaa oppilaiden yhdenvertaisen oikeuden opetukseen. Sisäilmaongelma on merkittävä ja laajakantoinen. Kaikki, jotka ovat olleet tekemisissä sisäilmasta sairastuneiden ihmisten kanssa, tietävät, että monet näistä henkilöistä kertovat tilanteista, jotka rikkovat räikeästi oikeustajua. Kyse ei ole pelkästään edes kouluista, vaan myös sairaalat, poliisilaitos ja niin edelleen. Myös kertomuksessa viitattiin, kuten edellä luin, merkittäviin terveyshaittoihin ja yhdenvertaisen oikeuden opetuksen vaarantumiseen. Siksi ehdotan, että kertomuksessa mainitut sisäilmaongelmien merkittävät terveyshaitat ja oppilaiden yhdenvertainen oikeus opetukseen otetaan tarkempaan käsittelyyn, ja että eduskunnan oikeusasiamies arvioi asiaa koskien julkisen hallinnon ja julkisten tehtävien hoidon tilaa sekä erityisesti perus- ja ihmisoikeuksien toteutumisesta Suomessa tässä asiassa. Lisäksi pyydän eduskunnan oikeusasiamieheltä kommenttia tähän asiaan. Edustaja Salonen poissa. Edustaja Ranne.
Arvoisa puhemies, kiitän oikeusasiamiestä kattavasta, arvokkaasta ja erittäin tärkeästä kertomuksesta. Surullista, että täällä salissa on lähinnä perussuomalaisia. Lähinnä. Täällä on pidetty ansiokkaita ja pysäyttäviä puheita aiheesta ja vähän mykistää. Ottaisin kuitenkin ihan käytännön asian esiin, joka liittyy suoraan tähän kertomukseen. Oikeusasiamies valvoo myös kaikkia valvontavastuussa olevia viranomaisia. Ja on selvää, että myös lupa- ja valvontaorganisaatioissa on syytä kehittää ja toimintaa parantaa. Hallitusohjelma jäi kuitenkin ilmeisesti viime hetkellä, siitä jäi pois maininta keskitetystä valtakunnallisesta lupa- ja valvontavirastosta. Tästä on ollut keskustelua pitkään ja ikäväkseni se jäi sieltä pois. Mutta sellaisella kuitenkin varmistettaisiin korkea- ja tasalaatuiset ja tasapuoliset valvonta- ja lupapalvelut koko maahan. Tästä Luova-virastosta on maininta myös tässä kertomuksessa. Ja vetoankin nyt hallituspuolueisiin ja pääministeri Rinteeseen siinä, että tämä pitkälle asiantuntijoiden kanssa valmisteltu Luova-virasto otettaisiin uudelleen käsittelyyn. Tämä tukisi meidän nykyistä toimintaamme. Virasto, johon keskitettäisiin avin, elyn ja Valviran lupa- ja valvontatehtävät, olisi mahdollista toteuttaa valtionhallinnon organisaatio-uudistuksella ja ihan erillään tästä sote-uudistuksesta. Tämä olisi kaikenikäisten suomalaisten, kaikenikäisten kansalaisten, eri toimijoiden ja eri toiminnanharjoittajien etu ja perusoikeus. Uskoisin myös, että tällainen uudistus helpottaisi oikeusasiamiehen tehtäviä, vähentäisi byrokratiaa ja olisi tulevaisuuden kannalta erittäin hyvä ratkaisu. Laakso. Arvoisa herra puhemies ja kiitos oikeusasiamiehelle tuosta kattavasta paketista, mitä itse en ole ehtinyt kanssa kuin pintapuolisesti katsomaan läpi. Kritisoin hallitusta eilen aika voimakkaasti siitä, että rahaa ei riitä niihin toteuttamisiin, mitä siellä oli, mutta monessa yhteydessä eilen pintapuolisesti lyhkäisessä puheessani ehdin ottamaan kuitenkin sen huomioimaan sellainen asia, että vammaiset, vanhukset ja lapset on ne, joihin pitää aina löytyä rahaa. Joka ikinen kerta. Ja oikeusasiamiehen toiminta on tässä maassa sinänsä hyvää, mutta niin kuin aikaisemminkin tuossa kuultiin, että ollaan kestävyyden rajoilla. Ja en yhtään ihmettele, koska tiedän, että niin paljon olisi tutkittavaa enemmän kuin kerätään tutkimaan. Ja toivoisin, että tähän valvontaa ja oikeusasiamiehen toimintaan saataisiin lisää rahaa. Esimerkiksi nimenomaan vanhusten valvontaa ja moneen oikeastaan joka muuhunkin valvontaan. Toivottavaa tietysti olisi ollut, että täällä olisi ollut hallituspuolueen edustajia kuuntelemassa, mutta tuo kourallinen, joka täällä olette, niin antakaa nyt se viesti eteenpäin, että tällaiseen toimintaan sijoitettu raha on oikeasti kokonaisbudjeteissa äärettömän pieni rahamäärä lisää. Ja kuitenkin se on se juttu, millä todellisuudessa sitten saadaan kuitenkin aika paljon sitä rahaa takaisinpäinkin, koska ennen vaaleja olevat vanhustenhoidon epäkohdat esimerkiksi, niin niistä suurin osa olisi jäänyt kokonaan tai niin sanotusti pois sieltä ongelmista, jos valvonta olisi sillä tasolla, missä valvonnan pitäisi olla. Koska todellisuudessa se tilanne menee niin, että kun valvontaa ei ole,
niin myöskään silloin sitä ei juurikaan noudateta sitä lakia tai asetuksia, mitä on. Ja niin kuin tuossa aikaisemminkin oli puhetta, että noin puolet suurin piirtein tehdään niin sanotusti iskuina sinne paikkoihin, eli ei kerrota etukäteen. Käytännössä katsoen me olen sitä mieltä, että määrä pitäisi olla tuolla 80-90% luokkaa, mutta siihen tietysti tarvittaisiin oikeusasiamiehelle lisää resursseja ja lisää väkeä sinne. Mutta jos puhutaan, että me ollaan hoitajan mitoitusta nostamassa 0,7, se vaatii muistaakseni 4000 uutta hoitajaa sinne hommaan. Nyt puhutaan kuitenkin tässä tilanteessa muutamasta ihmisestä käytännössä katsoo siihen verrattuna. Ja kyllä se oikeasti niin kuin tämän hallituksen nyt täytyy pistää se asia kuntoon, koska ihan selkeästi niitä käsiparia tarvitaan näiden ongelmien korjaamiseksi jatkossakin. Vielä lopuksi haluan tosiaan oikeusasiamiehelle erityiskiitokset antaa hyvästä kattavasta paketista. Edustaja Vestman. Arvoisa puhemies, haluan aluksi kiittää eduskunnan oikeusasiamiestä työstä, jota olette tehneet suomalaisten oikeusturvan eteen. Oikeusasiamies on viimeinen toivo monelle suomalaiselle, joka on kokenut oikeutensa tulleen loukatuksi. Oikeusasiamiehen riittävät voimavarat tulee turvata. Nostatte yhtenä keskeisenä suomalaisena perus- ja ihmisoikeusongelmana esille puutteet perusopetuksen oppimisympäristöissä. Toteatte, että kouluissa esiintyy jatkuvasti sisäilmaongelmia, jotka voivat aiheuttaa merkittäviä terveyshaittoja ja vaarantaa oppilaiden oikeuden yhdenvertaiseen opetukseen. Kiitos siis näistä huomioista. Sisäilmaongelmiin liittyvät perusoikeusongelmat nousevat valitettavan vähän julkiseen keskusteluun, eivätkä sisäilmasta oireilevien oppilaiden oikeudet ole parantuneet. Arvoisa puhemies, sisäilmaoireista kärsii päivittäin monta sataa tuhatta suomalaista. Sisäilmasta oireilevia lapsia ja nuoria on Suomessa valtavasti. Koulujen kesäloma toi monelle lapselle, nuorelle ja opettajalle hengähdystauon huonosta sisäilmasta. Sisäilmaoireet vaarantavat oppilaiden oikeuden perusopetukseen. On vaikea oppia, jos on vaikea hengittää. Perusopetuslaissa on säädetty oppilaan oikeudesta turvalliseen ja terveelliseen oppimisympäristöön. Miksei tätä oikeutta pystytä toteuttamaan Suomessa? Olen tehtävässäni Sipoon kuntapäättäjänä havainnut, että sisäilmaoireiden alkaessa oppilaiden oikeudet ovat erityisen heikot. Opettajilla on onneksi yleensä toimiva työterveyshuolto ja monesti tarvittaessa mahdollisuus vaihtaa työpistettä. Oppilaat ja oppilaiden vanhemmat jäävät usein oireiden kanssa yksin. Sisäilmaongelmat ovat ilkeitä. Rakennusten tutkimusmenetelmät ovat puutteellisia. Oirehtimisen syistä ja syntymekanismeista tiedetään sitäkin vähemmän. Kyse ei ole vain homeongelmista, vaan lukemattomista ilmanlaadun ongelmista, kuten haihtuvista orgaanisista yhdisteistä eli vokeista, villapölystä ja muista ilman epäpuhtauksista, riittämättömästä ilmanvaihdosta. Ihmisten oireet ovat joka tapauksessa todellisia. Viranomaisten sisäilmaratkaisut eivät vastaa tätä todellisuutta. Oirehtivia vähätellään. Asianmukaisia hoitopolkuja ei ole. Esimerkiksi se, että lääkäri kertoo homesairauden johtuvan nykytiedon mukaan hermoston yliherkkyydestä, ei sellaisenaan auta oireista kärsivää lasta. Jos kyse on tällaisesta yliherkkyydestä, sitäkin on kyettävä hoitamaan. Oireet ovat todellisia. Kyse on myös mittavasta kuluerästä Suomen yhteiskunnalle. Eduskunnan tarkastusvaliokunnan mukaan pelkästään kosteusvaurioihin liittyvien terveysvaikutusten vuosittaiset kustannukset ovat 23-953 miljoonaa euroa. Pelissä on terveyden ohella kansallisomaisuus,
kunnilla arvioidaan olevan katettavaa korjausvelkaa sisäilmaongelmien vuoksi noin 4 miljardia euroa. Arvoisa puhemies, sisäilmaongelmat johtuvat ongelmista sekä rakentamisen laadussa että rakennusten ylläpidossa. Edellinen hallitus käynnisti Terveet tilat 2028 -ohjelman, jonka hyvänä tavoitteena on tervehdyttää julkiset rakennukset ja tehostaa sisäilmasta oireilevien hoitoa ja kuntoutusta. 10-vuotisen ohjelmakauden aikana on tarkoitus vakiinnuttaa kiinteistönhoitoon toimintatapa, jossa rakennusten kunto, sopivuus käyttötarkoitukseensa ja käyttäjien kokemukset tarkistetaan ja arvioidaan säännöllisesti. Uudet käytännöt toivottavasti auttavat parantamaan myös koulujen sisäilmaa ja parantamaan sitä kautta oppilaiden asemaa. Ohjelman jatko on kirjattu uuteen hallitusohjelmaan. Uudelta hallitukselta tarvitaan määrätietoisia toimia sisäilmaoireista kärsivien, erityisesti lasten ja nuorten asemaan ja näiden perusoikeuksien turvaamiseksi. Hyvä oikeusasiamies, olette kertomuksessa todenneet, että useat 10 keskeisestä suomalaisesta perusoikeus- ja ihmisoikeusongelmasta voitaisiin poistaa kohdentamalla riittävästi voimavaroja ja kehittämällä lainsäädäntöä. Tiedustelenkin teiltä, millaisia lainsäädäntömuutoksia näette tarpeellisina, jotta sisäilmaoireista kärsivien lasten ja nuorten oikeus perusopetukseen voidaan tulevaisuudessa turvata? Edustaja Reijonen. Arvoisa puhemies, ja kiitos eduskunnan oikeusasiamiehen kertomuksesta. Tässä äsken nousi esille semmoinen asia, että tieto ei aina kulje, ja myös se tiedonkulku vaikuttaa vanhustenhoitoon, se vaikuttaa hyvin monenlaiseen asiaan. Ja varsinkin tuo lääkitystietojen kulku, niin se on erittäin tärkeää. Itse olen tehnyt apteekkityötä semmoinen 4. vuosisadan, ja se sama ongelma on ollut ihan koko ajan. Se ei ole muuttunut siitä miksikään. Eli tieto ei kulje. Kun lääkäri kirjoittaa lääkkeitä, apteekissa nähdään sähköisiä reseptejä, mitä sille asiakkaalle menee, mutta tieto ei kulje eteenpäin, että se varsinainen lääkityskortti, eli missä nähdään se asiakkaan, mitä asiakas oikeasti käyttää, niin sitä tietoa, niin se ei vaan kulje. Eli loppujen lopuksi asiakas on itse vastuussa siitä lääkitystiedosta, että mitkä on se ajantasainen lääkitys. Ja ihan jos miettii, että apteekki joutuu vaikka lääkärille soittamaan jotakin asiaa, kysymään ja varmistamaan, niin tiedonkulku takkuaa siinäkin, että apteekista esimerkiksi emme saa kertoa, mitä toinen lääkäri on potilaalle kirjoittanut, vaikka siitä olisi myös hyötyä potilaan lääkityksessä ja potilaan niin kuin hoidossa. Niin se on älyttömän ristiriitaista minun mielestä. Sen tiedonkulku pitäisi niin kuin kyllä varmistaa, että on se kyllä aika ihmeellistä, kun nykyään on Kelat ja verotoimistot ja muut, ja näissä tämä tieto kulkee kyllä tosi hyvin. Mutta näitä tietojärjestelmiä on niin älyttömästi, eikö liian satoja erilaisia, niin se tieto ei vaan kulje. Ja se on tosi niin kuin vaarallinen juttu. Se on vaarallinen juttu sillä tavalla, että jos potilas ei vaikka itse pysty niitä omia asioitaan hoitamaan, että eihän se voi nyt potilaan vastuulla olla. Että on paljon niin kuin on työterveyshuoltoa, ihan samaan sairaalaan siellä voi olla erilaisia osastoja, on terveysasemia, on vuodeosastoja, niin näihin välillä ei tieto kulje. Lääkitystiedot eivät vaan niin kuin siirry välttämättä, ja se on vaan potilaan omalla vastuulla. Minusta se on älyttömän huolestuttavaa, että toivoisin, että nyt viimeinkin siihen kiinnittäisiin huomioon, että ja hallituspuolueet ottaisi tämä erityisen tosissaan vastaan tämän viestin. Edustaja Niemi. Arvoisa herra puhemies, haluan tuoda julki ilman mitään varsinaista valmisteltua puhetta poliisipuolen terveiset tämän päivän valtakunnallisesta tilanteesta myöskin oikeusasiamiehelle. Varmasti se osaltaan teillä on tiedossa, mutta jos katsomme, mitä on tämän päivän tilanne koko valtakunnan alueella eri poliisilaitoksissa, ja varsinkin otetaan huomioon esimerkiksi minulle hyvin tuttu Tampereen poliisilaitos. Onko mitään järkeä Senaatti-kiinteistöjen tehdä monien miljoonien remontteja näihin vanhoihin rakennuksiin? Remontin jälkeen on meilläkin vaikka laitettu vankila jo 2 kertaan kiinni,
ja aina kun sinne on palattu, palautuu edelleen poikkeamatilanneilmoitukset vartijoiden osalta, mutta myös tänä päivänä jo asiakkaiden osalta sisäilmaongelmien takia. Pyytäisin kiinnittämään tähän huomioon ja jos mahdollista tehdä ennalta ilmoittamattomia tarkastuksia näihin vankilatiloihin, koska niiden tilanne on todella surkea, pitkiä sairaslomia vartijoilla ja entistä enemmän tietysti niillä, jotka vielä pystyy töissä olemaan, niin entistä rankemmat työvuorot. Tämmöiseen pyytän kiinnittää huomioon. Kiitos. Juvonen. Edustaja Laakson puheenvuoroon halusin kommentoida, niin sen takia tämän puheenvuoroni pyysin. Laakso mainitsi tuon valvonnan ja että miksi siellä on niitä heikkoja kohtia, niin se johtuu tästä omavalvonnasta. Meillä on siirrytty vanhuslain myötä omavalvontaan ja tästä mä haluaisin kysyä oikeusasiamieheltä, että mitä mieltä olette tämän omavalvonnan toimivuudesta ja onko se kantavaa? Eli millä tavalla se omavalvonta loppujen lopuksi toteutuu, kun näitä tarkastuskäyntejä on tehty ja olette varmasti nähneet, onko siellä omavalvontasuunnitelmat esillä ja näkeekö myös omaiset, vanhusten omaiset niitä omavalvontasuunnitelmia ja pystyvät sitä kautta arvioimaan sen hoivayksikön tilannetta. Ja sitten tämä auditointi. Mä olen itse tuossa viime kaudella esittänyt, että me tarvittaisiin Suomeen tällainen riippumaton auditointiyksikkö, joka huolehtisi sen auditoinnin, jolloin se olisi ainakin aukotonta. Eli siitä saataisiin tasalaatuista ja samansuuntaista ympäri Suomen. Eli minkälaisena näette tuon auditoinnin tässä valvonnassa tällä hetkellä? Ja vielä tuohon puheenvuoroon, minkä pidin, niin oikeastaan kiteytän sen ajatukseni siihen, että kun vammaisen lapsen halutaan kuolevan, niin miksi niinkin sairaan pienen lapsen ei annettu kuolla, kun Eino-poika oli. Eli tämä oli se lause, jonka halusin tuossa puhujapöntössä sanoa, mutta sitä en sanonut. Ja itse asiassa Eino-pojan isähän pyysi lapselleen eutanasiaa, sitä nimeä hän käytti, mutta riittävä kivunlievitys ja hyvä hoito. Tietysti se, että poika olisi päässyt kärsimyksistä, oli varmasti se isän ja äidin toive ja ajatus, mutta tämä oli se minun ajatus, jota jäin pohtimaan. Toisen halutaan kuolevan, toisen ei tahdota antaa kuolla. Ja Mäenpää. Arvoisa puhemies hyvä, pitää oikein luntata vielä, että hyvä eduskunnan oikeusasiamies. Tämä kertomus on erittäin laaja, täällä on paljon hyviä esimerkkejä. Tämä on varmaan semmoinen hyvä opus, joka näin niin kuin omalla kokemuksellani, kun olen ollut mukana kuntapolitiikassa, niin uskoisin, että tämä tulisi lähettää kaikille Suomen kunnanvaltuutetuille silloin, kun he nousevat omaan tehtäväänsä. Koska siellä kunnanvaltuutetun työssäkin saattaa tulla semmoisia asioita esiin, joita joutuu hoitamaan tämä antaa siihen hyvää opastusta ja tämä kertoo myöskin lastensuojelun epäkohdista ja muun muassa tietopyynnöistä, joita valtuutettu saattaa kunnalta pyytää ja niistä jollakin kumman keinolla aina tai useasti joutuu toteamaan, että tällaista vastausta ei aina tietopyyntöön saa. Ja täällä oli muun muassa siitä oli hyviä esimerkkejä. Täällä puhutaan lapsen oikeuksien valvonnasta ja toki täällä on vanhusten asioista ja ajattelin nyt kuitenkin omakohtaisesti paneutua tähän lapsen oikeuksien valvontaan ja
Valitettavan vähän on kerinnyt tähän tutustua, mutta olen kuitenkin ollut omassa työssäni ja luottamushenkilönä semmoisessa asemassa, että olen muutamiin tämmöisiin lastensuojelutapauksiin joutunut puuttumaan ja olen ollut sitten tukena siellä sosiaalityöntekijöiden keskuudessa istumassa. Nämähän on semmoisia vaikeita asioita ja siinä on varmasti hyvin usein vanhemmilla eri näkemys kuin sosiaalityöntekijällä tai sitten sillä lastensuojeluilmoituksen tekijällä. Ja on valitettavaa todeta, että joskus huostaanottoa ei tehdä, vaikka se pitäisi tehdä, ja joskus taas huostaanotto tehdään, vaikka sitä ehkä ei pitäisi tehdä. Että nämä on semmoisia vaikeita asioita, ja ne henkilöityy aina sitten sinne vanhempiin ja sosiaalityöntekijöihin. Ja joskus sitten aina tulee semmoinen mielikuva itselle läheltä seuranneena, että joskus se sosiaalityöntekijä saattaa käyttää mun mielestä niin kuin omaa valtaansa ehkä niin kuin harkitsematon on väärä sana, mutta kuitenkin väärin. Ja tämmöisiin olen joutunut keskusteluihin mukaan ja niitä on sitten joissakin tapauksissa korjattu ja joku on ojennut hallinto-oikeuden kautta. Mä äsken sain juuri postia, sähköpostilla sain yhteydenoton ja en ole tällaista asiaa niin kuin ennemmin kohdannut, mutta joskus tämä saattaa olla, että tämä sijoitusperhekin kokee itsensä väärin kohdelluksi ja siis se perhe, joka on vastaanottanut lapsia ja tässä nyt hyvin lyhyesti yritän vaan kertoa sen, minkälaisia ongelmia heillä on tullut. Heillä on ollut joku sisarukset otettuna niin kuin tavallaan heille asumaan ja sitten on tullut erimielisyyksiä tai näkemyseroja sosiaalityöntekijän kanssa ja lapset on otettu pois sieltä. Ja sitä on tehty oikaisuvaatimusta aluehallintovirastoon ja se, että aluehallintoviraston käsittelyn hitaus on semmoinen, mistä tämä perhe tässä nyt kertoo. Sitten hän näkee, että sosiaalityöntekijän vallankäyttö on yksi ongelma, että kun heillä ei niin kuin perhehoitajina ei ole mitään oikeuksia eikä mahdollisuuksia puolustautua sosiaalityöntekijän näkemystä vastaan. Sitten pitäisi olla vastuu sosiaalityöntekijä sekä lapsella että perhehoitajalla. Ja sitten kun se on sama sosiaalityöntekijä, niin silloin ongelman kohdatessa perhehoitaja jää yksin. Ja tämä niin kuin peräänkuuluttaa, että pitäisi olla jotain lakiapua perhehoitajille silloin, kun ongelmia tulee vastaan. Nämä on valitettavia tapauksia ja nämä on erityisen valitettavia tapauksia aina niiden lasten kannalta. Olen näköetäisyydeltä seurannut yhtä perhettä, jolta on lapset otettu huostaan ja oman näkemykseni mukaan se tuntuu aika rajulta toimenpiteeltä. Tässä on semmoinen tilanne, että äiti on vieraasta kulttuurista ja äidin kasvatusmenetelmät ovat suomalaisen sosiaalityöntekijän mukaan liian rajuja. Tämä on semmoinen asia, mikä varmaan tulee jatkossa yleistymään, että kun tulee eri kulttuureista ihmisiä, niin meidän oma kulttuurimme ei ole sopeutuva heidän kulttuuriinsa nähden. Ja se näyttää siltä, että näitä huostaanottoja tulee vaan lisää. Mutta kiitos tästä opuksesta ja
toivon tosiaan, että tämä opus menisi kaikille kunnan ja kaupunkien valtuutetuille silloin, kun he aloittavat oman tehtävänsä. Kiitoksia. Edustaja Päri. Arvoisa puhemies, kiitos. Haluan kiittää myös oikeusasiamiestä hyvästä työstä ja tästä kertomuksista. Itsekään ei ole valitettavasti kuin pintapuolin ehtinyt tähän tutustua ja tulen varmasti myös paremmin tähän tutustumaan. Ja niin kuin täällä monissa puheenvuoroissa kävi ilmi, niin tämä on varmasti todella hyvä työkalu tämänkin kauden aikana. Haluan kiittää myös arvoisia paikalla olevia edustajia siitä, että tämä on ehkä tämän kauden rakentavin salikeskustelu ollut. On tullut todella hyviä asioita esille ja olen tarkalla korvalla niitä täällä kuunnellut. Olen myös samaa mieltä siitä, että nyt on todellakin ryhdyttävä toimiin pelkästään sanojen sijaan ja varsinkin ikäihmisten hoiva on sellainen osa-alue, minkä suhteen on ryhdyttävä toimiin, jotta parannusta saadaan aikaan. Näen kyllä, että hallitusohjelma antaa meille tähän todellakin hyvät eväät, että sitä kautta voidaan ikäihmistenkin hoivaa parantaa tulevaisuudessa. Mitä tulee hoitajamitoitukseen, mikä on noussut täällä kans esille, niin se on nyt todellakin ehdottomasti kirjattava lakiin, koska valitettavasti ollaan havaittu se, että suositukset pelkästään todistetusti eivät vain riitä. Tämä on sellainen asia, olen itse istunut 14 vuotta Tehyn valtuutettuna ja täytyy sanoa, että Tehyn järjestönä silloin muutamia vuosia sitten vielä oli vähän kriittinen siitä, että tällainen kliininen luku pelkästään antaa takeet sille, että hoiva paranee. Mutta nyt te ollaan kyllä tultu ehdottomasti sille kannalle, että ilman tätä lakiin kirjoitettua mitoitusta, niin tähän ei vaan saada parannusta aikaan. On kuitenkin huomioitava se, mikä täällä on tullut muutamissa puheenvuoroissa kans ansiokkaasti esille, että myös se hoidon laatu ja varsinkin hoitoisuus on edelleenkin oltava hyvin tärkeä kriteeri siinä vaiheessa, kun mietitään sitä resursointia näissä hoivayksiköissä. Kiitos. Edustaja Lindén. Herra puhemies, yhdyn tässä ryhmätoverinikin Bärin näkemyksen siitä, että keskustelu on ollut erittäin rakentavaa ja kiitän monista täällä kuulemistani puheenvuoroista. Täällä on mainittu ihan nimeltä aikaisempi työyhteisö, niin en ole tietenkään siellä enää töissä, mutta muun muassa huomenna olen tilaisuudessa, jossa tapaan HUSin klinikoiden johtajia ja eräitä terveisiä tulen täältä varmasti mukana niin viemään. Halusin kuitenkin varsinaisesti tässä todeta sen, että toimin vuosien 1995 ja 2000 välillä itsevalvontaviranomaisena. Olin Turun ja Porin lääninlääkäri. Lääninlääkärin tehtäviin kuuluu valvoa alueensa terveydenhuoltoa. Ja silloin läänissä oli 98 kuntaa, siis Turun ja Porin läänissä, 98 kuntaa niinä vuosina. Ja hetkittäin tunsin kyllä, että yhden ja kahden viranomaisen hartiat olivat aika pieni joukko valvomaan tätä laajaa aluetta ja siellä olevia tuhansia eri yksiköitä ja työpaikkoja. Mutta sen johtopäätöksen tein silloin, että Suomi teki ison virheen vuonna 1992, kun me menimme äärikunnalliseen suuntaan sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisessä. Jouduin käsittelemään aivan käsittämättömiä kuntien tekemiä. Esimerkiksi voin mainita yhden, se on paljon vähäisempää luokkaa kuin täällä kerrottu, dramaattiset esimerkit. Muun muassa eräs kunta kielsi rintansa liikenneonnettomuudessa tapaturman kautta menettäneeltä naiselta rintaproteesin todeten, että sehän annetaan vain, jos on syöpäleikkauksen takia tapahtunut rinnanmenetys. Kunnat tekivät siis tällaisia omintakeisia linjauksiaan ja jo siitä lähtien, siis yli 20 vuoden takaa, olen ollut hyvin vakuuttunut siitä, että
sosiaali- ja terveyspalvelujen hajauttaminen 300 itsenäiseen kuntaan, joista osa oli hyvin pieniä ja osaamattomia. Aina kysymys ei ole resursseista, kysymys on hyvin pitkälti myös osaamisesta. Sitä tarkoitin sillä, että muun muassa eduskunnan oikeusasiamiehen kertomus, se muuten lähetetään kaikkiin kuntiin. Se tulee kaikkiin sairaanhoitopiiriin, kaikkeen virastoihin ja kuntiin. Siellä hyvien esimiesten tehtävä on välittää se edelleen vaikkapa päättäjille tai sitten esimiehille ja työntekijöille ja tuoda näitä tärkeitä asioita. Ihan omana mielipiteenäni totean edustaja Ranteelle, että olen luovan perustamisesta eri mieltä. Antaessani siitä viime eduskuntakaudella lausuntoa, totesin, että minun arvioni mukaan se tulisi heikentämään sosiaali- ja terveydenhuollon valvontaa, koska kun perustetaan iso jättiläismäinen yleinen valvontaorganisaatio, ei ole takeita siitä, että sosiaali- ja terveydenhuollon valvontaan on käytössä niitäkään resursseja, joita tulisi olla. Mutta tämä on tietysti arviointi- ja mielipidekysymys. Edustaja Aittakumpu. Arvoisa puhemies, yhden hometalon korjanneena ja sen kustannuksia edelleen maksavana pidän erittäin arvokkana sitä, että edustajat Westman ja Niemi nostivat esille tämän ajankohtaisen sisäilma-asian, joka koskee todella myös kouluja, vankiloita, sairaaloita ja muita rakennuksia läpi maan. Tästä aiheesta vaiettiin yhteiskunnassamme liian kauan, mutta nyt siitä onneksi puhutaan ja tuolla kansanedustajien lukusalissa on nyt lainattavana Suomen ensimmäinen hometalon romaani Home Sweet Home, jota saa myös muista kirjastoista. Tuon romaanin kirjoittaneena ja tähän aiheeseen omien hengitysteiden kauttakin perehtyneenä yhdyn toiveeseen siitä, että sisäilmaongelmien aiheuttamat puutteet muun muassa lasten oikeuksissa koulunkäynnin osalta voitaisiin ottaa kertomuksessa ehkä paremminkin tulevaisuudessa huomioon. On hienoa, että meillä eduskunnassa on nyt yli puolueen rajojen henkilöitä, jotka ymmärtävät maatamme vaivavan sisäilmaongelman laajuuden ja sen vaikutukset nimenomaan ihmisiin. Uudessa hallitusohjelmassa on monia konkreettisia päätöksiä sisäilmaongelman korjaamiseksi ja odotan kovasti sitä, että pääsemme yhdessä toteuttamaan niitä ja myös etsimään muita ratkaisuja yhteistyössä kaikkien puolueiden kanssa. Ja edustaja Eskelinen. Niin, arvoisa puhemies, helppo yhtyä edustaja Lindénin ja Bergin kommenttipuheenvuoroja. Tämän tyyppistä salikeskustelua minäkin olen kaivannut. Puututaan niihin yhteiskunnallisiin ongelmiin ja asioihin, mitä meillä on, ja haetaan sitä yhteistä suuntaa. Kiitos todellakin oikeusasiamiehelle kertomuksesta. Se on uusille edustajille äärimmäisen hyvä asiakirja. Hallitusohjelmassa on paljon hyvää, niin kuin edellinen edustaja tuossa puhui. Siellä on jatko tälle, jatketaan terveetilat toimintaohjelmaa. Se on hyvä ja erityisesti sen fokuksen nostamista hallitusohjelma painostaa, mutta minusta myös sitten tällä rakentamisen ja korjausrakentamisen puolella pitäisi tehdä lainsäädännössä muutoksia ja erityisesti sitä osaamista nostaa, ja sekin on kirjoitettu tuonne hallitusohjelmaan. Että sinänsä hyvä, jotta näihin puututaan. Tämä on aidosti niin kuin inhimillisesti ja kuntatalouden osalta niin hirmu iso ongelma tällä hetkellä. Moni kunta on juuri näiden sisäilmaongelmien kanssa tällä hetkellä aika suurissa taloudellisissa vaikeuksissa. Investointitasoa on jouduttu nostamaan suurin piirtein puolella joissakin kaupungeissa ja sitten samalla vanhoja kiinteistöistä alas ajamaan, jolla on sitten kuntatalouteen aika isoja merkityksiä. Ja tietysti tämä ongelman hankaluus vielä siinä, ja ne reaktiot niiltä perheiltä ja lapsilta, mitä tulee, niin se pistää kyllä kuntapäättäjä aika hankalaa asemaan monesti. Ja niiden reaktioiden vakavuutta ja lähtöperää on hirmu vaikea tällä hetkellä niin kuin analysoida. Monia koulu- ja päiväkotirakennuksia on tutkittu ja sieltä ei löydy mitään ja ongelmat vain jatkuvat. Ja siinä kuntapäättäjä selkä seinää vasten joutuvat tekemään sitten päätöksiä, että mitä tehdään. Jotta hallitusohjelma tähän asiaan on puututtu, se vaatii lainsäädännössä paljon muutoksia, se vaatii myös sitten tilojen käytön osalta uutta ajattelua ja toimenpiteitä, ehkä myös palaamista ihan vanhakantaiseen kiinteistöhoitoon, ainakin isoissa rakennuksissa. Edustaja Peltokangas.
Arvoisa puhemies, ensinnäkin täytyy kiittää eduskunnan oikeusasiamiestä laajasta ja kattavasta kertomuksesta vuodelta 2018. Tämä varmaankin, niin kuin moni tässä salissa on jo todennut, niin tulee olemaan erittäin hyvä jokaisen tarkasti tutustua. Ja kuten edustaja Mäenpää tuossa hienosti oivalsi, että olisi varmasti erittäinkin tervetullut eppos kunnan valtuutetuille ympäri Suomen. Olen kritisoinut kahtena päivänä hallitusohjelmaa, mutta tänään en kritisoi, vaan lähinnä toivon. Edustaja Purran puhe, jonka toivon, että koko Suomi kuulee, oli pysäyttävä. Sen jälkeen aloin tarkasti miettimään vammaisten oikeusturvaa ja vanhusten oikeusturvaa. Ja koska meidän on tässä salissa keksittävä ratkaisuja, parannusehdotuksia, ja hallituksen tehtävänä on sitten toteuttaa, säätää asetukset ja lait niiden toteuttamiseksi, niin mä lähtisin liikkeelle siitä, että vammaisten oikeusturva, vanhusten oikeusturva ja miksei tietysti meidän kaikkien oikeusturva liittyy moneen asiaan. Mutta tässä tuli alkukeskustelussa esille vammaisten osalta tämä taksikuvio, jossa on ilmennyt puutteita uuden taksiuudistuksen jälkeen, ja siihen tarttuisin, koska vaikka tämä nyt tuntuu pieneltä asialta, varsinkin kun ollaan kuultu ihmiskohtaloista tässä salissa, mutta koska meidän on jokapäiväiseen elämään pystyttävä tekemään parannuksia, niin todella toivon hartaasti, että hallitus ottaa käsittelyyn taksilain siltä osin, kun sitä olisi parannettavaa ja annettavaa, jotta vammaisten oikeusturva, turvallisuuden tunne siellä arjessa kasvaa, että kyydit tulevat perille, samoin vanhusten kohdalla. Vanhusten kohdalta totean vielä, edellisen hallituksen aikana tapahtuneet järkyttävät asiat, mistä ollaan uutisia kaikki jouduttu lukemaan. Toivon todella, että uusi hallitus tarttuu tähän vanhusten hoivan tasoon, ja uskon ja luotan, että näin tulee tapahtumaan. Taksilakihan teki sen, että uudistus heikensi palvelun tasoa, saatavuus maaseudulla laski, kielimuuri on sellainen, minkä siellä törmää ihan itsekin, että siellä saattaa olla sellaisia kieliä puhuvia kuskeja, joista en kyllä itse ymmärrä sanaakaan, vaikka muutamaa kieltä ihan auttavasti puhunkin. Ja turvallisuuden tunne, se on heikentynyt tämän uuden taksilain myötä. Yllätys, yllätys, en kritisoi hallitusta tässä puheessani, vaan toivon todellakin ja toivotan voimia, että nämä asiat saataisiin kuntoon. Kiitos. Ja edustaja Tynkkynen. Arvoisa herra puhemies, täällä sosiaalidemokraattien Lindén, Berg ja Eskelinen peräänkuuluttivat sitä, että tällaista keskustelua te haluatte kuulla jatkossakin. Ja me ollaan valmiita perussuomalaisina nimenomaan käymään sitä asiapitoista keskustelua. Täällä meillä on enemmistö täällä salissa, kun puhutaan vähempiosasten asioista tässä yhteiskunnassa. Tänään ei ole paikalla niitä räksyttäjiä, jotka teidän puolueista aina räksyttää meille, kuten vaikkapa Kiljunen. Viime yönä sinne melkein keskiyöhön saakka oltiin kuuntelemassa, kun hän meille räksyttäjä puhuu siitä, että annetaan arvo itselle, mutta toisillemmekin. Me oltiin puhuttu asiallisesti maahanmuuttopolitiikasta ja siitä, että minkälaisia lieveilmiöitä se tuo mukana. Kyllä me keskitytään asiaan, mutta me joudutaan välillä puolustamaan itseämme sitä vastaan, kun sieltä heitellään mitään järjettömämpiä väitteitä, että me ollaan äärioikeistoa ja sitä ja tätä ja tuota, kun te tuotte niitä leimoja, kun ei mitään asia-argumentteja meillä kommentoida. Kiitos. Näin, ja nyt ei ole edustaja Elomaa. Puhemies, uusi taksilaki
se ei toimi ihan täydellisesti, sen me kaikki tiedämme. Ja ihan turha on tässä vaiheessa nyt sitten enää syyttää, että miksi se tuli ja ketkä oli sen takana. Vaan meidän täytyy katsoa eteenpäin. Kelakyyditykset eivät varsinkaan vammaisten kohdalla toimi. Ja monet taksiyrittäjätkin ovat siitä pahoillaan, että se ei toimi. Aivan kuten edustaja Peltokangas sanoi, tähän täytyy kiinnittää huomiota. Ja jos joku laki ei toimi, niin eihän se ole kiveen hakattu, etteikö siihen muutoksia voi tehdä. Ja nyt kun uusi hallitus toimii, niin toivoisin, ja myös varmaan perussuomalaiset kaikki toivovat, että kiinnitettäisiin huomiota ongelmakohtiin ja asiaa korjattaisiin. Ja nyt vielä eduskunnan oikeusasiamies, Petteri Jääskeläinen, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, arvoisat kansanedustajat, kiitän ensinnäkin tästä vilkkaasta ja hyvähenkisestä keskustelusta, jota kertomuksen johdosta on virinnyt. Jos pyrin vastaamaan niihin kysymyksiin, joita oikeusasiamiehelle oli esitetty, joudun nyt vähän menemään näitä siinä järjestyksessä, kun niitä on tullut, että nyt en tässä tilanteessa pysty niitä systematisoimaan sillä tavalla kootusti. Täällä edustaja Aittakumpu tiedusteli näistä vammaisten henkilöiden asuinyksiköihin tehtävistä tarkastuksista, että kuinka paljon näistä on ennalta ilmoittamattomia. Siellä kertomuksen liitteenä 6 on lista kaikista kertomusvuonna tehdyistä tarkastuskäynneistä, ja sinne on merkitty se, mitkä niistä on ollut ennalta ilmoittamattomia. Se on sellainen pieni asteriksi, joka osoittaa sen, että ne on niitä ennalta ilmoittamattomia. No ihan nopeasti katsottuna sieltä, niin kyllä yli puolet näistä vammaisten henkilöiden asuinyksiköihin tehdyistä tarkastuksista on ollut ennalta ilmoittamattomia, näitä yllätystarkastuksia. Edustaja Purra kertoi vammaisten henkilöiden, vammaisten lasten terveydenhuoltoon liittyvistä ongelmista. Ne on juuri niitä, joihin oikeusasiamies pyrkii vaikuttamaan, ja oikeusasiamies pyrkii edistämään vammaisten henkilöiden oikeutta yhdenvertaisuuteen ja yhdenvertaista oikeutta terveydenhuollon palveluihin. Me pyritään eri tavoin näitä muun muassa tarkastusmetodeja kehittämään, jotta kaikkiin näin ongelmiin päästäisiin kiinni. Osahan tulee tietysti kanteluiden kautta, mutta osa on sellaisia, jotka tulevat esille lähinnä tarkastusten kautta, ja me pyritään näitä tarkastusmetodeja koko ajan kehittämään. Nythän oikeusasiamiehellä tässä kansallisen valvontaelimen roolissa on mahdollisuus käyttää ulkopuolisia asiantuntijoita, ja meillä on kymmenkunta terveydenhuollon alan ulkopuolista asiantuntijaa käytettävissä näille tarkastuskäynneille, pääasiassa lääkäreitä. Esimerkiksi vanhustenhoitoyksiköihin tehtävillä tarkastuksilla meillä on käytettävissä vanhuspsykiatrian erikoislääkäri ja geriatri. Tämmöisten henkilöiden asiantuntemusta voidaan käyttää. Kanslian esittelijät itsehän on lähinnä vain juristeja, että mahdollisuus käyttää ulkopuolisia asiantuntijoita, joilla on muun tyyppistä asiantuntemusta, niin se on tietysti tuonut syvyyttä näihin oikeusasiamiehen tarkastuskäyntiin. Meillä on myös kokemusasiantuntijoita, eli esimerkiksi sellaisia henkilöitä, jotka itse ovat aikanaan olleet koulukodissa. Tällaiset henkilöt pystyvät tietysti ihan toisella tavalla niin kuin nostamaan esiin sellaisia potentiaalisia epäkohtia, että näistä kaikista on hyviä kokemuksia saatu. Ja ihan juuri meillä esimerkiksi oli kanslian sisäistä koulutusta kehitysvammaisten lasten kuulemisesta. Ja nyt tämän tyyppisin keinoin pyritään meidän valmiuksia näillä tarkastuskäynneille kehittämään.
Täällä oli saattohoidosta oli puhetta. Nyt oikeusasiamiehelle on tullut vähän vain kanteluita saattohoidosta. Nyt tosi minulle ei ihan niin kuin tuoreinta tietoa ole, että oikeusasiamiehen ja apulaisoikeusasiamiesten välisessä työnjaossa, niin tuossa reilu vuosi, no noin vuosi sitten, niin työnjakoa muutettiin siten, että terveydenhuolto ei enää minun sektoriin kuulu, että nyt en ihan viimeistä tuoreinta tilannetta tiedä, mutta siinä aikana, kun terveydenhuolto minun sektorissa oli, niin näitä ei kovin paljon kyllä saattohoitoa koskevia kanteluita ollut. Sitten täällä on keskusteltu itsemääräämisoikeuden rajoittamisesta. Se on kyllä niin kuin laillisuusvalvojan näkökulmasta hyvin ongelmallista, että meillä puuttuu tämä itsemääräämisoikeuden rajoittamista koskeva laki, tämä niin sanottu IMO-paketti. Että nyt somaattisen terveydenhuollon ja vanhusten osalta ei ole mitään lainsäädäntöä siitä, että miten itsemääräämisoikeutta voidaan rajoittaa, kun näitä käytännössä kuitenkin joudutaan käyttämään näitä rajoitustoimenpiteitä, niin noin laillisuusvalvojan näkökulmasta on kyllä todella ongelmallista sitten niitä arvioida, kun vaadittava lainsäädäntöpohja puuttuu kokonaan. Viime kädessä näitä joudutaan arvioimaan rikoslain hätävarjelua ja pakkotilaa koskevien säännösten valossa, ja tietysti nämä säännökset on ihan toisen tyyppisiin tilanteisiin ajateltu kuin nämä hoitolaitoksissa tapahtuva itsemääräämisoikeuden rajoittaminen. Sitten täällä oli useassa puheenvuorossa esillä sisäilmaongelmat. Meille jonkin verran niistä tulee kanteluita ja jonkin verran sitten juuri tarkastusten yhteydessä myös omasta aloitteesta näitä ongelmia on nostettu esiin. Että tietysti aika monet laitokset on aika vanhoissa rakennuksissa tai muuten huonokuntoisissa rakennuksissa. Kaiken kaikkiaan tietysti sisäilmaongelma on luonteeltaan sellainen ongelma, jota ihan oikeusasiamiehen toimenpiteen on nyt vaikea saada kuntoon, ja se edellyttää tietysti monenlaisia toimenpiteitä varmaan lainsäädännön puolella ja myöskin voimavarojen puolella, mutta en nyt ihan tässä yhteydessä ehkä nyt lähemmin osaa sanoa, mitä kaikkia ja mitä yksilöityjä toimenpiteitä tuohon tarvittaisi. Sitten oli esillä omavalvonta. Kysyttiin, onko kantavaa ja riittääkö omavalvonta. Siis kyllähän omavalvontaa tarvitaan ja se, että ehkä siihen on niin kuin pyritty nojautumaan entistä enemmän, niin kyllä tietysti yksi perussyy on se, että kun ulkopuoliseen valvontaan ei ole riittävästi voimavaroja, niin sitten pyritään niin kuin tehostamaan sitä omavalvontaa ja edellytetään näitä omavalvontasuunnitelmia. Minusta on ihan selvää, että omavalvontaa pitää olla, mutta se on yhtä selvää, että se ei yksinään riitä. Että tarvitaan myös ulkopuolista valvontaa. Arvoisa puhemies, ehkä tässä nyt omien muistiinpanojeni mukaan oli ne suorat kysymykset, johon pyrin vastaamaan. Kiitos. Kiitoksia, oikeusasiamies Jääskeläinen. Vielä kaksi puheenvuoropyyntöä tähän asiakokonaisuuteen. Edustaja Eskelinen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, tuohon taksilainsäädännön uudistukseen, kun se liittyy myös tähänkin käsiteltävään asiaan, minusta aika paljonkin, koska taksilainsäädännön uudistuksen tavoitteena oli kolme asiaa. Palvelut paranee, hinta laskee ja saatavuus paranee. Käytännössä sen hengestä ei ole toteutunut mikään, muuta kuin tietysti täällä pääkaupunkiseudulla ja kaupunkiseudulla, mihin on takseja tullut lisää. Erityisesti olen huolestunut siitä maaseututaksien tilanteesta, kun sitten Kelan kilpailutus tuli, ja käytännössähän se tarkoitti aika monen maaseututaksin leivän loppumista ja yrittäjän lapun laittamista luukulle. Päivystysvelvoite hävisi
maaseututakseilta. Käytännössä se tarkoittaa, että se Ilomantsin mummo ei pääse kuin ambulanssilla yön seudun aikaan sitten sieltä mökiltään pois. Ja käytännössä se ainut henkireikä, se kylätaksi, niin joka pitäisi se asiakas viedä lääkäriin ja käyttää samalla kaupassa esimerkiksi, niin on tällä hetkellä mahdotonta. Minusta on tärkeää nyt selvittää, mitä tämä Kelan kilpailutus oikeasti sitten yhteiskunnalle maksoi. Pakko kertoa yksi vaalikentiltä kiteläinen vanha rouva, oli mennyt Turkuun syöpähoitoon ja 815 euroa maksoi se kyyti sinne, mutta kiteläinen taksi ei voinut jäädä odottamaan sitä 2 tunnin hoitoa ja jo takaisin tyhjänä Kiteelle, ja perästä tuli taksi Turusta taksi 830 Kiteelle ja ajoi takaisin tyhjänä Turkuun. Eli tähän tarkoittaa sitä, että taksit ajelee tyhjinä sitten ristiin rastiin ympäri maaseutuja ja ympäri Suomea. Ja minusta siinä hallitusohjelmassa minusta hyvin kirjattu myös niitä tavoitteita, mitä tämän lainsäädännön arvioinnin osalta pitäisi tehdä, mutta samalla pitäisi arvioida sitten ne kustannukset, mitä tämä on maksanut yhteiskunnalle. Edustaja Koponen. Niin, arvoisa puhemies, kuuntelin tässä hyvin jotenkin niin kuin kiitollisena ja tyytyväisenä tätä keskustelua ja sitä, mitä sieltä niin kuin salin oikealta laidaltakin kuuluu, että meillä on selvästi hyvin samanlaisia arvoja ja tavoitteita näissä aiheissa ja asioissa, mistä täällä tänään on puhuttu. Ja näinhän sen pitäisi olla, että kaikki me, jotka täällä ollaan, niin ollaan ennen kaikkea ihmisen, lapsen, vanhuksen, vammaisen ja vanhemman puolella ennen mitään muuta. Edustaja Purran puhe kosketti itseäni syvältä ja haluan niin kuin mainita, että meitä vanhempia on täällä enemmän. Itselläni on myöskin vammainen lapsi, joka on se syy, minkä takia olen tänne päätynyt. Ja siihen oikeastaan kulminoituu se, että tavallaan toivon, että tilanne meillä Suomessa ei olisi ollut sellainen, että vanhemman täytyy käydä tällainen polku, että hän päätyy tänne tähän saliin, jotta asiat muuttuisivat paremmaksi. Mutta selvästi meillä on nyt yhteinen tahtotila, ja kun tätä keskustelua täällä kuuntelen, niin en hetkeäkään epäile, etteikö me yhdessä saataisi näistä asioista parempia, mitä täällä nyt on esiin noussut. Kiitos näistä erinomaisista puheenvuoroista tänään. Edustaja Koskinen. Arvoisa puhemies, muutama huomio vielä tuosta taksiuudistuksesta. Siellä näkyy apulaisoikeusasiamies ottaneen tarkemmin pariin tapaukseen kantaa jo kuluneen vuoden aikana. Ja sitten viitataan, että nyt tämän vuoden alkupuolella Kelan kanssa olisi syytä tarkemmin käydä läpi näitä epäkohtia ja niiden oikaisua. Varmaan vaalikentillä meistä kaikki ovat saaneet tätä aika karkeita esimerkkejä siitä, miten onnettomasti se on sujunut. Ja se selvin ristiriitahan on tulla vammaispalvelulain puolella, että se toteuttamistapa, miten isolla alueella ja millä tavalla taksit on tilattu käytettäväksi, niin on suoraan oikeastaan määritelmän mukaisesti vastoin vammaispalvelulain idea, että tarvitessaan saa kyydin. Ja tämä rohkaisisi minusta niin oikeusasiamiestä puuttumaan niin kuin laveamminkin tähän, että tuoda Kelan ja hallituksen tietoon tämä selvä ristiriita ja vauhdittaa niitä toimenpiteitä, joita tietysti hallitusohjelmassakin velvoitetaan hallitus tekemään. Mutta juuri tämä Kelan taksijärjestelmän ja vammaispalvelun ristiriita on siinä määrin laaja ja koskee niin vaikeita ihmisryhmiä, että siihen normaalista poikkeavallakin tavalla pitäisi varmaan reagoida, että saadaan nopeasti korjaus toteutettua. Nyt ei puhujalistalla tähän asiakokonaisuuteen enää ole pyydettyjä puheenvuoroja. Haluaako oikeusasiamies vielä näitä? Selvä. Siinä tapauksessa keskustelu on päättynyt ja asia lähetetään perustuslakivaliokuntaan, jolle muut erikoisvaliokunnat voivat antaa lausunnon viimeistään 30.9.2019 mennessä. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Käsittelyn pohjana on työelämä- ja tasa-arvovaliokunnan mietintö 1/2019 vp. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä.
Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esityksen HE 2/2019 vp sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Ja lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on sivistysvaliokunnan mietintö 1/2019 vp. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä. Ja yleiskeskustelu, edustaja Laiho. Laiho onkin poissa. Edustaja, siellä. Olette juuri kuolleessa kulmassa. Olkaa hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Eli tässä esityksessä ehdotetaan muutettavan opintotukilakia. Opintotukeen oikeuttavia opintoja koskevia säädöksiä ehdotetaan täsmennettävän vastaamaan nykyistä soveltamiskäytäntöä. Opintotukilaista ehdotetaan poistettava vaatimus, että opintojen hidastumisen syyn tulee olla tilapäinen. Tarkoitus on, että opiskelijan opintotukea ei keskeytetä, kun opintojen eteneminen hidastuu hyväksyttävästä syystä, kuten sairaudesta, vaikeasta elämäntilanteesta tai esimerkiksi lukihäiriöstä tai näkö- tai kuuloaistin heikkenemisestä johtuvasta opiskeluvaikeudesta. Valiokunta katsoo, että selkeyttämällä säännöstä opintotuen jatkumisen edellytyksistä opiskelijan poikkeuksellisen elämäntilanteen aikana parannetaan toimeentulon osalta opiskelijoiden yhdenvertaisia mahdollisuuksia opintojen suorittamiseen. Hallituksen esityksen perustelujen mukaan opintojen viivästymisellä ja siihen johtaneella syyllä tulee jatkossakin olla ajallinen yhteys, jolloin esimerkiksi ensimmäisenä opiskeluvuonna ollut vaikea elämäntilanne ei ole hyväksyttävä syy opintojen viivästymiseen kolmantena opintovuonna. Valiokunta pitää sinänsä tätä perustelua perusteltuna, mutta huomauttaa, että toisinaan syy-seuraus suhteen aikajänne voi olla pitkäkin. Esimerkiksi iso elämäntilanteen muutos tai traumaattinen kokemus voi heikentää opiskelua kykyä vasta pitkän ajan kuluttua tapahtuneesta. Ja sen takia valiokunta korostaa, että opintotuen saamisen edellytyksiä tulee opintotukilainsäädännön sallimissa rajoissa harkita yksilökohtaisesti opiskelijan tosiasiallinen tilanne huomioon ottaen. Samalla kuitenkin valiokunta pitää tärkeänä ratkaisukäytännön valtakunnallisen yhdenmukaisuuden toteutumista. Valiokunta pitää hyvänä myös ehdotusta muuttaa lainsäädäntöä niin, että muussa kuin julkisen valvonnan alaisessa koulutuksessa opintotuen saamisen edellytyksenä ei ole enää se, että koulutuksen järjestäjä on järjestänyt kyseistä koulutusta vähintään vuoden ajan. Valiokunta kiinnittää tämän lain käsittelyn yhteydessä huomiota myös mahdollisiin muutostarpeisiin opintotukilainsäädännössä, jotta siinä tulisi huomioiduksi ammatillisen koulutuksen uudistuksen myötä muuttunut opiskelu. Valiokunta korostaa, että ammatillisen koulutuksen reformista aiheutuneet muutokset tulee ottaa huomioon opintotukilainsäädännössä siten, että esimerkiksi lyhytaikaiset siirtymät oppisopimusmuotoiseen koulutukseen ja takaisin oppilaitokseen eivät katkaise opiskelijan opintotukioikeutta. Valiokunta pitääkin ehdottoman tärkeänä, että opetus- ja kulttuuriministeriö selvittää pikaisesti ammatillisen koulutuksen opiskelijoiden opintotukea koskevat ongelmat ja sen perusteella ryhtyy tarvittaviin toimenpiteisiin lainsäädännön muuttamiseksi. Kiitos. Edustaja Eluma. Arvoisa puhemies, hallituksen esityksessä opintotukiehtojen myöntämisen käytäntöjä joustavoitetaan. Opintotukioikeuden saamiseksi ei edellytetä enää, että koulutuksen järjestäjä on järjestämässä kyseistä koulutusta vähintään vuoden. Koulutuksen järjestäjällä pitää kuitenkin olla toiminnalliset, ammatilliset ja taloudelliset edellytykset koulutuksen järjestämiseen. Tavoitteena on tietenkin tutkinnon tai tutkinnon osan suorittaminen. Lisäksi lakia muutettaisiin niin, että siitä poistettaisiin vaatimus opintojen hidastumiseen vaikuttavan syyn tilapäisyydestä. Opiskelijan elämäntilanteessa voi tapahtua myös muitakin kuin sairauteen rinnastettavia vaikeuksia, jotka vaikeuttavat opiskelua.
Esimerkiksi lähiomaisen sairastuminen, lukihäiriö voi olla tällainen, tai traumaattinen kokemus, ne ovat esimerkkejä tällaisista opiskeluun vaikuttavista esteistä tai hidasteista. Ne on syytä huomioida, mutta tietenkin joku rajallinen aika pitää olla, opintotuki ei voi olla ikuista. Sivistysvaliokunta toteaa yksimielisesti myös, että opintotuen saamisen yhteydessä on tärkeää huomioida myös yksilökohtaisesti opiskelijan tosiasiallinen tilanne ja ratkaisukäytännön yhdenmukaisuuden toteutuminen valtakunnallisesti. Lisäksi sivistysvaliokunta nostaa esille vahvasti oppisopimuskoulutuksessa olevien opiskelijoiden tilanteen. Ammatillisen koulutuksen reformin myötä muun muassa lyhytaikaiset siirtymät oppisopimusmuotoiseen koulutukseen ja takaisin oppilaitokseen eivät saisi katkaista opiskelijan opintotukioikeutta. Valiokunta pitää tärkeänä, että opetus- ja kulttuuriministeriö selvittävät näitä ammatillisen koulutuksen ongelmakohtia. Ja arvoisa puhemies, lopuksi. Perussuomalaiset ovat jo vuosien ajan korostaneet myös oppisopimuskoulutuksen tärkeää merkitystä, sillä työelämässä käytännön ammattitaito, se on korvaamatonta. Kiitos. Edustaja Vestman. Arvoisa puhemies, kiitos edelliselle hallitukselle tästä mainiosta muutosesityksestä opintotukilakiin. Tarkoituksenahan on, että opiskelijan opintotukea ei keskeytetä, kun opintojen eteneminen hidastuu hyväksyttävästä syystä, kuten sairaudesta, vaikeasta elämäntilanteesta tai esimerkiksi lukihäiriöstä tai näkö- tai kuuloaistin heikkenemisestä johtuvasta opiskeluvaikeudesta. Näitä opiskelijoita, joihin tämä muutos vaikuttaa, on paljon. On ihan selvää, että opiskelijaa ei saa rangaista opintojen viivästymisestä tällaisissa tilanteissa. Nyt kun keskustelemme opintotuesta, niin esille on tuotava sekin, että opiskelijaa ei saa rangaista myöskään työnteosta. Kela karhuaa tänäkin vuonna pois opintotukea yli 40 000 opiskelijalta sen takia, että nämä ovat olleet Kelan mielestä liian ahkeria ja tehneet liikaa töitä. Tämähän on järjetöntä. Opintotuen vapaan tulon rajat estävät opiskelijaa tienaamasta, kartuttamasta omaa osaamistaan ja luovat keinotekoista niukkuutta. Valtio menettää samalla miljoonia euroja nettotuloja. Arvoisa puhemies, Palkansaajien tutkimuslaitoksen selvityksen mukaan, joka edellisen hallituksen aikana teetettiin, haitallisista tulovaikutuksista päästäisi laajasti eroon, jos esimerkiksi 9 kuukautta opintotukea nostavan tuloraja olisi 18 000 euroa nykyisen 12 000 euron sijaan. Eli tulorajaa, vapaan tulorajaa nostettaisiin 50%. Verotulot ja tulonsiirrot huomioiden tämä vaihtoehto lisäisi selvityksen mukaan julkisyhteisöjen nettotuloja arviolta 5,9 miljoonalla eurolla vuodessa. Siis, paitsi että työteliästä opiskelijaa palkittaisiin, koko yhteiskunta voittaisi nettona lähes 6 miljoonaa euroa vuodessa. Tässä on järkeä. Systeemi ei nykyisellään kannusta opiskelijaa toimeliaisuuteen sekä hankkimaan työkokemusta ja osaamista. Työnteon pitää olla tilanteessa kuin tilanteessa kannattavaa. Opintotuen vapaan tulon rajoja pitää korottaa. Punavihreän hallitusohjelmaan ei nyt valitettavasti sisälly sitä, että työteliästä opiskelijaa palkittaisiin työnteosta. Kehotan hallitusta ottamaan nyt järjen käteen ja tuomaan eduskuntaan esityksen opintotuen vapaan tulon rajojen korottamiseksi. Edustaja Tynkkynen.
Arvoisa herra puhemies, kannatan lämpimästi edellisen hallituksen laatimaa lakimuutosta opintotuen joustavoittamiseksi. On hyvin tärkeää, että myöskin ne opiskelijat, joilla on vaikeuksia ja haasteita edetä opinnoissa, esimerkiksi juuri lukihäiriön tai kuuloon tai näköön esimerkiksi liittyvien haasteiden vuoksi, että heidän toimeentulonsa ei vaarannu. Tämä on siis edellisen hallituksen lakihanke. Nyt toivon, että uusi hallitus lähtee kunnianhimoisemmin uudistamaan tätä opintotukea. 3 vuotta sitten, kun olin perussuomalaisten nuorten puheenjohtajana, niin esitimme, että otettaisiin Suomessa käyttöön opintotuen kannustinmalli, joka siis tarkoittaa sitä, että ne opiskelijat puolestaan, jotka haluaisivat nopeammin valmistua, niin heillä olisi tähän taloudellinen kannustin, joka samaan aikaan ei myöskään rankaisisi niitä ihmisiä, jotka sitten opiskelee pikkasen hittamme. Eli toisin sanoen, esimerkiksi vaikkapa korkeakoulututkinto, kandi ja maisteri, niin jos suoritat sen 5 vuoden tutkinnon, esimerkiksi vaikkapa 3 vuodessa, niin nää saat sen 5 vuoden opintotukimäärän 3 vuodessa. Koska tällä hetkellä erinäistä syistä aika moni opiskelija tekee sitä, että he aamuisin ja iltapäiväisin tosiaan opiskelee esimerkiksi vaikka yliopistolla tai ammattikorkeakoulussa, ja sitten illasta mennään töihin, ja sellaisiin töihin, jotka ei itse asiassa pätevöitä ollenkaan liittyen siihen ammattiin, mihin he ovat opiskelemassa. Näin ollen nämä opiskelijat pystyisivät opiskelemaan aamupäivällä sitä ammattia, iltapäivällä myöskin sitä ammattia, ja saisivat kuitenkin aivan yhtä paljon sitä opintotukea kuin sellainen opiskelija, joka päättää sitten opiskella 5 vuotta, mutta tehdä samaan aikaan töitä iltaisin. Eli on sellaisia opiskelijoita, joilla on hirveä hinku ja kiire päästä työelämään toteuttamaan sitä ammattia, joka on heille unelma, mihin he ovat opiskelemassa, ja he eivät haluaisi samaan aikaan puolestaan tehdä jotain aivan muuta työtä siinä rinnalla. On niitä, jotka haluaa, mutta sitten on näitä, jotka ei halua. Ja valtion näkökulmasta tämä olisi ihan loistava juttu, koska tässähän käy sillä tavalla, että nämä ihmiset valmistuu paljon nopeammin, joilla siis on edellytyksiä valmistua paljon nopeammin, joilla on sisäinen motivaatio opiskella paljon enemmän. He valmistuu nopeammin, alkavat käymään oma-alansa töissä, tuovat enemmän verorahoja myöskin valtiolle. Eli valtio hyötyy taloudellisesti, voidaan tukea niitä julkisia palveluita paremmin, opiskelijoilla on parempi asema toimeentulon osalta, jotka haluaa opiskella nopeammin. Kiitos. Ja vielä sivistysvaliokunnan puheenjohtaja, edustaja Laiho. Arvoisa puhemies, opintotukilakia olisi tosiaan jatkossa tarpeen muuttaa, kehittää edelleen. Tämä nyt täällä ollut esitys pitää saada voimaan jo elokuun alusta, mutta jatkossa se vaatii kokonaisvaltaista uudelleen arviota koko laki. Ja kannatan lämpimästi edustaja Vestmanin esille nostamaan työnteon rajojen nostamista opiskelijalla. Työnteonhan pitäisi olla aina kannattavaa, myös opiskeluaikana. Ja se suhde työhön muodostetaan jo nuorena. Ja jos me annetaan sellainen signaali, että kannustetaan nuoria tekemään töitä, mikäli se heidän elämäntilanteensa huomioiden on mahdollista, niin se vaan poikii Suomelle lisää hyviä työntekijöitä ja on elinkeinon kannalta kannatettavaa. Eli jos opiskelija etenee hyvin opinnoissaan, niin tulorajojen pitäisi olla korkeammat ja sen ei pitäisi olla este työnteon opintotuen saamiselle. Tässä on selkeä uusi kohde nyt nykyiselle hallitukselle, ja toivottavasti me nähdään vielä tämän tulevan 4 vuoden aikana uusi opintotukilaki valiokunnassa. Edustaja Savio. Arvoisa puhemies, tämä lakiesitys, jonka myötä myös muun muassa lukihäiriöiset ja kuulo- ja näkövammaiset hyötyisivät siinä, että heidän opintotukeaan ei jatkossa keskeytettäisi, niin, ja monet muutkin ryhmät opiskelijat tästä hyötyisivät, niin tämä esitys on
varsin kannatettava. Mutta yhdyn myös näihin täällä esitettyihin näkemyksiin siitä, että olisi tämän uuden Rinteen hallituksen syytä hyvin vahvasti harkita tätä opintotuen tulorajojen korottamista. Nämä tulorajat eivät nähdäkseni ole nousseet useaan vuoteen. Kyllä niiden merkittävä nosto olisi nyt jo viimeistään ajankohtainen. Nimittäin opintojen aikainen työnteko lisää usein käytännön ymmärrystä opiskelijan omasta alasta ja voi jopa itse asiassa nopeuttaa opintoja. Ainakin itse, kun opiskelin aikanaan 90-luvun lopulla diplomi-insinööriksi ja sain myös alaani liittyviä töitä jo opiskeluaikana, niin se kyllä auttoi sekä työnantajaa että myös itseäni opintojen etenemisessä. Ja on toki muistettava, että opiskelijan valmistumisaika, sen kohtuullinen, opintojen kohtuullinen eteneminen on tärkeää, mutta voi olla niin, että kun sieltä työelämästä saa niitä hyviä kokemuksia, niin myös ne opinnot etenevät nopeammin. Ja totta kai, kun ei olisi huolta siitä omasta taloudellisesta toimeentulosta, niin myös opintoihin olisi helpompi panostaa. Arvoisa puhemies, myös näiden omien kokemusteni perusteella voin todeta, että tämä opiskelujen ohessa tehtävä työ, varsinkin jos se liittyy siihen omaan alaan, niin se parantaa kyllä opiskelijan työelämävalmiuksia ja mielestäni myös nopeuttaa sitten työelämään koko aika työhön siirtymistä sitten, kun opinnot ovat valmiit. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esityksen HE 3/2019 VP sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Eduskunnan seuraava täysistunto on perjantaina 14. päivä kesäkuuta. Anteeksi. Edustaja Tynkkynen, täällä onkin. Teillä on puheenvuoro. En huomannut, anteeksi. Joo, ei se haittaa. Kyllä se haittaa. Kiitoksia, arvoisa herra puhemies. On todettava, että varsinkin juuri näiden opiskelijoiden kohdalla, jotka pystyy tekemään sellaista työtä iltapäivisin opintojen jälkeen, joka nimenomaan hyödyttää heitä työelämän näkökulmasta, niin totta kai se tukee myöskin sitä opiskelua. Ja näihin liittyen, mitä tässä on esimerkiksi edustaja Savio, mitä edustaja Westman ja edustaja Laiho ovat esittäneet, että tätä tulorajoja tultaisiin korottamaan, niin se on varsin järkevää. Tästä edellinen hallitus teki myöskin laskelmia. Eli tietyn verran, kun sitä nostettaisiin, niin valtion kassaan tulisi lisää tuloja. Eli se on myöskin positiivinen vaikutus julkiseen talouteen. Sen lisäksi täytyy todeta, että on sitten tosiaan näitä ihmisiä, jotka eivät halua tehdä varsinaisesti jotain opiskelun ulkopuolista työtä, vaan sitä opiskelua puhtaasti ja nopeammin, että pääsevät työelämään. Ja näin ollen tämä opintotuen kannustinmalli sekä näiden tulorajojen nosto, nämä molemmat niin kuin työkaluna yhtä aikaa otettuna käytäntöön, parantaisi monipuolisesti hyvin erilaisten opiskelijoiden asema. Ja nämä kaksi asiaa ei ole millään tavalla ristiriidassa keskenään. Eli nämä molemmat kannattaisi toteuttaa. Ja kukahan se tässä puhuu? Olikohan se nimenomaan edustaja Laiho, joka puhui siitä, että nyt tehtäisiin se kokonaisuudistus ja tarkastelu tälle opintotuelle. Niin tämä ehdottomasti uuden hallituksen kannattaisi tehdä. Aivan ehdottomasti. Kiitos. Näin, ja nyt onko vielä halukkaita puhujia tästä aiheesta, vai voidaanko todeta, että yleiskeskustelu ja lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt ja eduskunta hyväksyy hallituksen esityksen HE 3/2019 sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Näin. Ja eduskunnan seuraava täysistunto on perjantaina 14.6.2019 kello 13. Istunto on päättynyt.